Hei, tervetuloa Vitsitsikseen podcastin pariin jälleen kerran. Minä olen Heikki Vilja ja tänään meillä on vieraana Ville Myllyrinne. Joo, nimi meni oikein. Kiitos, ihanaa olla täällä. Ole hyvä. Nimi meni oikein. Mä olen kirjoittanut sen tänne ylös. Usein se on ketonen tai jotain sinne. Joo, joo. Ville Ketonen. Niin. Tota, Mutta täytyy sanoa, just puhuttiin tästä studiosta, missä me ollaan, niin sä oot ollut täällä tekemään etäkeikan kanssa korona-aikana. Joo, mä olin täällä tekemässä yhden etäkeikan. Itse asiassa seisoin tässä, mä en tiedä miten hyvin tämä näkyy tämä tausta täällä. Mutta seisoin kutakuinkin tuossa keskellä tuon kuvajaisen. Ja tota. sitten täällä oli yksi ihminen, Aveliini, joka tota, muistaakseni vastasi silloin tota tallentamisesta. Ja sitten mulla oli edes tämmöinen näyttö mikä oli pirstaloitu pieniksi kasvoiksi ja tota, mä, tein sen keikka, mä oletan, että se keikka oli niin kuin, niin kuin parhaimmillaankin keskitaso, koska siis mitään ei kuulunut, oli, mä olin täydellisessä yksinäisyydessä jossain vaiheessa, vaikka mä näin ne ikään kuin ne kasvot siinä edessä, niin mä ajattelin, että Ihan vitun sama. Että mä Joo. voin tehdä, tehdä mitä vaan. <laughs> että ketään ei kiinnosta ja kukaan ei näe mitä. Ja tota, kyllä mä vähän sitten että niinku tab tablailin sinne tekstien kanssa ja kaikki. Se sitten lopulta meni, koska sitten mä niinku ikään kuin ajattelin, että okei, mun täytyy ajatella että tämä vähän silleen, kun mä laulasin suihkussa. Joo. Mutta tota, erittäin puiseva kokemus. Ja, ja kaikki koomikot, kuten sinäkin tiedät, että meidän yritettiin niinku eri ohjelma myyjien toimesta patistaa meitä tekemään niitä, niitä striimikeikkoja, joissa varmaan joissain olikin jotain järkeä. Mun, mun, mä tein sitten kyllä joku sen striimikeikan myös sen lisäksi, mutta sellaisia mukavampia, jos oli näin, että, että striimattiin ja paikalla oli joku viisi ihmistä. Joo. Edes se, niin Joo. se muutti sen, mutta se jotenkin se karuus niin kuunnella sitä... Tota, Avelinin tuhinaa, <tot yle> joka oli ainoa reaktio. Joo, <tot yle> <tot yle> ja sitten on kuullut ne jutut, kyllä. kaikki sitten se aina näytti vähän niin. että se tekee jotain, että ei toikaan jaksa niin. kuunnella. Sietämätöntä. Joo. <tot yle> to. Joo, <tot yle> mä tein niitä tässä studios kanssa, ja ne oli nimenomaan hirveintä, ne missä ei ole minkäänlaista niin kontaktia, mutta sitten mä tajusin, että ei et, se et, ole mitään väliä, Kuka kaikki katsoo sitä yksin hmm, kotonaan, hmm. kukaan ei tiedä nauraako joku muu. Eli se on mm. ihan sama, mitä tapahtuu, niin kaikki tekee vaan sen päänsisäisen versionsa siitä, että oliko se hyvä vai ei. Nimenomaan, ja kysymys, jota nyt uskalletaan kysyä, kun meidän ei tarvitse enää kaupallistaa tätä asiaa, niin. niin on se, että miksi me ei tehty niitä vaan videoina. Niinpä, niinpä. Oltu kotona ja painettu playt. Mä tiedän muutama, jotka teki. Äh, niin, minäkin, mutta <laughs> <laughs> mut se siitä, niin kuin siitä ikään kuin vuorovaikutteisuudesta, mikä siellä nyt sitten oli. Joo, ei siinä ollut kyllä minkäänlaista mm. vuorovaikutusta. Ei, jota, ei. voitte laittaa hashtagille tuonne, jossainhan oli niitä Twitteriin tai jonnekin. Joo, joo, joo. Ei kukaan laittanut mitään. Ei. ei. En mä, on. Niinku, mä en saanut siitä oikein mitään irti. Ja jossain vaiheessa joku suunnitteli, että voisiko sitä jotain zoomea tai mitä niitä mm. nyt on, niin silleen, että sä saisit siitä jotenkin. Mutta niin kuin kaikki tietää, niin se on yhtä raivostuttavaa kaikille, että saa aina pätkii Joo. Mä teen kyllä niitä zoomeja ja mm. Teamsia jonkun verran, mutta se vaatii vain niin pienen, mm. pienen yhteisön, että sitten, niin. et saa niinku näkyviin ne muutamat ja juttelemaan niille. Mutta tota, oli se aina välillä kyllä sellaista, sitten kun on pieni viive mm. ja mietit, että ah, näin naura ollenkaan. Ja. Niin, plus mikä on niin kuin kaikkien noiden tota, zoomien ja noiden niin kuin se suurin ongelma, niin se, että et, okei, okay, että joo, on kiva kun nähdään näin kasvokkain, mutta se, että me ollaan siinä näytöllä, mm. niin tarkoittaa, että me tuotetaan toisiimme tälleen niin herkeämättä kasvoihin, joo, joo. joka on ihan sietämätöntä. Että tavallaan se ei se, se, niin, kuin, ei ole niin kuin täysin keinotekoinen, täysin niin kuin niin. Joo, mm. en mä, mä oon huomannut myös siis kokouksissa, että ei se muutamassa Teams-kokouksessa niin ihan kokouksessa ollut, niin mm. en eihän mä uskalla puhua mitään, kun mä että nyt mä puhun jonkun päälle. Ja niin, Mä kesken, niin. ei kukaan kuunnellutkaan. Saatiin, että sitten se oma kuva leikkaantuu siihen isoinen. Niin, no sekin vielä, <laughs> joo. joo, niin mieluummin on hiljaa. Niin. Oh. No mutta hyvä, mitä, miten, mitä kuuluu muuten? No mitä, tota, ihan, ihan, hyvää kuuluu tänään, kun me tätä tehdään, niin on ainakin säätiedotus ilmoittanut, että täällä voisi olla 15-17 lämmintä, että parempaa suuntaa olla siinä menossa. Silleen semikiireistä nyt ehkä tänä keväänä ei ihan niin... Mä selvisin niin kuin ja muista kohtuullisen niin vähinvaurioon. Mä olin sillä niin kuin ihan puhtaltuurilla. tuurilla. Niin kuin, oli niin paljon kuvaus ja muista vastaavissa hommissa, että ne ei, se oli niin lyhyen aikaa vaikutti ei, mutta ei sitten oikein. Ja tota, eikä ollut mitään teatteria tai muuta, niin, mutta niin. Olisi että se meni hyvin. Ja, ja sit, mutta mä toimin niin kuin näillä erinäköisillä harrastuksieni parissa. Eli siis välillä kiertelen tuolla firmoja ja näitä hömpähommia tekemässä. Ja, ja sitten toisaalta taas kirjoittelen ja tuotankin vähän tuolla ohjelmia ja mm. kiertelen niissä näyttelemässä. Että toistaiseksi, toistaiseksi on mennyt ihan hyvin. Aina sanotaan, että tämä silloin, kun rautaan on kuumaa, mutta mm. ehkä se voisi sitten jossain vaiheessa myös vähän viilentyä. – Niin, että se on se tarve. – No hetkittäin, hetkittäin. nyt, niin kuin mä sanoin, että ei ja. nyt ole mikään. Nyt on ihan hyvä tilanne, mutta, mutta, mutta sanotaan, että uuden tekeminen tuntuu aina lykkääntyvää. Aina löytyy jotain tällaista, Nimenomaan. mihin mä voin tuhlata aikaa ja olla tekemättä niitä Nämä on töitä, mitä mun, pitä, <laughs> mitä mun pitäisi tehdä. – niin. tiedän täysin tunteen. Tota, Me on itse asiassa tavattu, että varmasti muista, koska se olisi tosi outo, että 2000-luvun alussa Sivan mainoksessa. Muistatko muistaa, sellaisen? Sä joku tämmönen... muistan. Mä olin joku tämmöinen ihmeellinen pukupäällä oleva sivamies, joka oli muistaakseni ehkä niin kuin ensimmäis, ehkä jopa ensin, ensimmäinen, mistä tuli siis kaikella rakkaudella sillä niin kuin positiivista mainosta. Joo. Mielestäni siinä kävi vielä niin, että, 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 sen ohjas Markus Virpio muistaakseni. Joo, voi olla. Mainosohjaaja edelleenkin ja tota, käsissä oli semmoinen, niin kuin se aina on, niin mm. vähän tota, kädellämmin tai suoraan sanottuna paska. Ja sitten sitä niin kuin ruvettiin miettimään Joo. ja sitä lyötiin vähän kierroksellista sitä ahmoa. Ja tuntuu, että itse asiassa nyt kun mainitsit tuosta, niin se oli niin kuin ensimmäinen kerta, kun kameran edessä Tuntui siis niinku jossain määrin siltä, että Joo. tässä on niinku kivaa ja luontevaa. Et siihen asti mä olin aina jännittänyt niitä, koska mä, mä jotenkin taistelin jokaisesta, ku, joka, mä uskon, että jokainen, jokainen kuva voi olla niin kuin avain Hollywoodiin. Joo, joo. Loi niihin, niin kuin, mä luulen vieläkin. Niin, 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 niin tota, sitten se, sit se vähän niin kuin rentouti ja siinä oli, se, no oli ehkä sitä, sitä sellaista sitten myöhemmin tuttu takakirjoittaa siinä aamossa, joita mä oon sitten esittänyt niin kuin maailman tappi. Joo, se oli hyvä. Täytyy kuuntelijoille, niin se oli siis ideana, että sä haastattelet, että mistä sinä, mä muistan että mulla oli joo. se, että mistä ostat ruokaostoksen sijasta? Mun vastaus oli joku yleensä torilta, niin sitten se on blokattu tai sitten yleensä sit tulee semmoinen voiceover, sivasta. Joo, just näin. just näin. <laughs> joo, ja mä muistan, kun mä tulin sinne, sitten katoitte mua esille. Toi jatka voisi ostaa ne torilta, kun mulla oli semmoinen pitkä tekstis, semmoinen hiipitukka. <laughs> ja, ja mä no. olisin, että ilmeisesti mä näytän siltä, joka no. ostaa torilta. Joo, me kuvattiin. Joo, se oli, oli itse asiassa ihan kiva. Kaikki mainoskeikat tänne ei ole, mutta ei. se oli ihan hyvä. Mutta se on jännä noissa mainoksissa. Mä jossain vaiheessa suututin muutaman kästään ja noista mm. mainoksista ei nyt mainita mitään nimiä, mutta kun oli silleen, että tuu tähän mainokseen ja sitten mä jossain vaiheessa tajusin, että mähän on niinku koomikko, että et, et, et sen pitää olla hauska. Mm. Me, eihän mä nyt voi mennä mm. niinku mihin tahansa. Ja sitten no, on, joo, tämä on tosi hauska. Tämä on ihan upea hauska. Ja sitten mä luin sen käsärin, että kun tämä yhtään hauskaa. Että en mä niin, halua tulla. niin, <laughs> niin, ne, ne, tyypillinen <laughs> hauska mainos. <laughs> joo, että ei ne kovin usein ole. Ei. Et oli, mä muistan, Lidli oli joku ja mä kanssa siitä, että en mä nyt, en mä nyt tuu. Ja sitten se oli kaksi viikkoa koronaa, mm. sitten kun tuo sulku alkoi, sitten se soitti uudestaan. Kiinnostaisiko mä? Voin mä tulla? Pikku hiljaa joo, kiinnostaa. Joo, kyllä mä voin tulla. <laughs> kyllä, joo. kyllä. kyllä. <laughs> On. No mutta hyvä. Mut sä oot siis helsinkiläinen, niin kuin minäkin alun perin, Joo, mä oon sieltä Itä-Helsingin lähiöistä. että mä oon oikein sellainen tyypillinen. Mä, niin, sanotaan, että kanta helsinkiläisten mielestä mä en varmaan ole helsinkiläinen. Mut sieltä mä oon sielt, niin sielt, <coughs> sieltä, sieltä, tota, ostoskeskusten hämäristä. Joo, joo. niin, jo. niin kuin kaikki lähiölapset. Niinpä, no mä itse Malmilta kanssa. Joo, niin. Siis sit, niin kuin, yhtä huono. Nimenomaan. Milloin sä oot syntynyt? 73. 73. No, no. mä oon sua viisi vuotta nuorempi. No, mutta niin. niin kuin, no millainen oli Mellunmäki 70 no. se on ollut ihan uutta. Se on ollut joo ja kaikki. Sanotaan, että ei kaikki, mutta varmaan valtaosa siellä asuvista tota, oli niin kuin, no, vanhemmat oli näitä tämmöisiä junantuomia. Joo. Mulla on länsi isä ja sitten taas tuolta saavosta äiti ja, ja sitten sitten tota siellä, sielläpä eleltiin. Mä aika idyllihän se on siis oikeasti ja. ollut. Että, et mun mielestä, mä, tästä 73, mä en ihan tarkkaan pysty sanoa sitä historiaa, miten niin. se menee, mutta mä, mä niin, kuin, niin kuin kai aina, niin aina niin kuin on ne, ne lähiön legendat. aina niin kuin se edellinen sukupolvi, että silloin oli niitä kaikki rajuja juttuja, mutta ei niitä sitten enää meidän aikana ollutkaan. Että tota, et, et musta se oli aika, aika tota, lepposa ja, ja ja, silleen niin kuin tasapuolista, koska ei, ol, ei, ehkä ollut ihan niin kuin kaikkea samalla tavalla kuin monella muulla, jossa vähän ehkä toisenlaisessa asuinalueessa, mutta kun kaikki oli tasaisen persaukisia, niin, niin. Me, oli niin kuin, me, oltiin silleen sosiaalisesti samalla viivalla kaikki, joo, että, me että tota, mä jäänyt mitään kaipaamaan. Että oli yhtä, yhtä paskoisvaatteissa ja huonoissa välineissä kaikki mun kaveritkin. Mutta <laughs> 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 niin, <laughs> on se ollut syrjässä, kun mä mietin vain, että milloin metro on rakennettu, 80 jotain. Jossain siellä. Mä oon niin tarhasta päässyt niin tutustumiskäynnille metroon. Ja mä muistan sen, että se ääni, ja se muistuttaa mua edelleenkin se, mm, mm, niin, että se on se Sailonien ääni siitä, <laughs> tuota, siitä TV-sarjasta. <laughs> se on. <laughs> Tota, mutta se on, joo, mä vaan mietin, että se on niin kuin jotenkin niin syrjässä, että pussilla jos miettii noita tai lähe, että kauan mm. niillä on tupruteltu tuprutettu kaupunkiin. Kyllä niillä on aikamoisia aikoja menty jo ja sitten ne oli aina täynnä kesällä. Jo. Joo tarjosi draamaa niin kuin sen kerran, kun mummo, mummo pyörtyi sinne. <laughs> nämä on niin kuin mun lapsuus muistuu. <laughs> Tämä on, hyvä, <laughs> että, <laughs> Tämä on hyvät <laughs> muistot. Mummo pyörtyi ja kaikilla oli yhtä paskasit kamat. Kyllä, juuri näin. Mutta <laughs> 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 se on oikeastaan sama. Mä, mä kysyn aika monet, ketkä ollut täällä, että just niiden lapsuudesta sun muistin. Niin melkein jokaisen vastaus on, ajoin pyörällä. Mm -hmm. Etteisi, niin kuin No ei, ja siis kyllä, se siis sitten tietysti oli silleen, et, ja, ja tota, en mä tiedä, ainahan näitä moralisoidaan, ja mitä, mitä, mitä milloinkin, että minkälainen elintapa siellä silloin ja milloin tällä, niin joo, kyllä mä niinku välillä siinä mielessä kaipailen analogiseen maailmaan. Joo. Että kyllä analoginen maailma, siis paitsi, että oli silloin, silloin kavereiden kanssa niinku paljon enemmän pihalla, koska ei mitään muutakaan mm -hmm. viidettä ollut, ja sitten niitä etittiin, koska ei ollut kännyköitä. Eli siis jos, se, jos, se, jos kaverit oli ehtinyt lähteä, ja sä et ollut päässyt siihen ryhmään joo. mukaan, on piti etsiä niitä niinku pitkin maita ja mantuja. Ja tota, musta se sama näkyy sitten paljon myöhemminkin, vielä analogisen, niin kuin siellä analogisen kintaalla vielä ennen näitä someja ja muita. Niin musta esimerkiksi jotain, ihmisillä oli niin saatanan tylsää aina mm -hmm. niin kuin keskimäärin, niin sitten kun jotain tapahtui, niin siitä otettiin irti kaikki ja. ilo, niin kuin esimerkiksi kuvauksista. Et, et, vaikka siinä oli ne lieveilmiöt, en mä sitä myönnä, että varmaan viinaa meni liikaa, mutta mutta niinku kuvauspäivien jälkeen ja. väki jäi, niinku sitten käytiin niin, baaris niin. ja oltiin siellä sun täällä ja nähtiin, ja. Niinku et siellä, se se semmonen, että siellä oli kaikille semmoinen, että nyt ollaan täällä. Ja. Nykyään se on siis, kun kuvaukset päättyy, niin ihmiset on niinku kaksi sekuntia sen jälkeen ja. on lähtenyt jonnekin Joo. himaan, että, että, että kyllä siinä silleen, kai meillä on niin, niin paljon enemmän tekemistä viidettä ja, ja tietysti, kyllä mä nyt myönnän sen, että mun, niin kuin mun kavereista osaa jo ikääntynyt toisin kuin minä, niin, niin. <laughs> niin tota, että ei ne siellä enää silleen keikukkaan, mutta et, keikkusivatko, jos ei olisi, mm. koska kyllä mä muistan sen, että se oli silloin myös aika heterogeenista, että kyllä siellä vähän ne vanhemmatkin starat meidän kanssa hillu, että ei niilläkään se enempää ollut tekemistä, telkkarista ei tullut yhtään mitään nettiä, kun ei ollut niin. niin No, mutta kun musta, tunti, että ennenhän se, mm. kuvauksessahan ei ole siis nyt kukaan läsnä muutenkaan, niin kuin niin, edes kuvausten niin, aikana. Ei saman kuin joku poikki, niin kännykkä. Näin, näin. Kaikilla sama. No ennen niillä oli lehet. Niin, tiedä. Niin, niin, mutta kyllä siinä, kyllä siinä oli kieltämättä. Kyllä, sitä, kyllä mä muistan, että, että kyllä mun anekdootit tuppaa olemaan niin kuin siltä ajalta. Joo. Että kyllä ihmiset sitten, kun siinä pitkästä työssään, tuli niin kuin tarinoitua niin. enemmän. Joo. Oli, se, oli, se, oli se, oli se niinkin. <laughs> no miten sitten, miten sä, niin kuin, jos sä ajatellaan, että mä jostain, luin jotain, kun tein tätä mun suurta taustatutkimusta, mm, mm, eli googlailin sun nimeä, ja, tota, ja sitten se helpotti, kun laitoin nimen oikein, enkä googlannutkaan ketosta niitä, mutta sä olit urheilumiehiä, ymmärsikö mä oikein, että se sua kiinnosti? Mm, niin no niin. joo, en mä nyt ollut kovin kummonen urheilija, kyllä mä nyt urheilin, kun ei mitään joo. muutakaan tekemistä ollut, ja, ja soittelin kitaraa ja pianoa, että kyllä niitäkin oli sit siinä niinku mukana. Em, mä urheilin mitä urheilin niin kuin, ja, ja sille jumppailin ja nyrkkeilin ja potkunyrkkeilin ja pelasin koripalloa ja jalkapalloa ja, ja se, se niin kuin tein, tein Kyllä mä niin vähän, vähän olisin kintaalla, että jaksasinkohan mä ryhtyä niin ruveta satsaamaan tähän, mutta en mä sitten. Mä olin liian laiska. Joo, jo. Mä tykkäsin käydä treeneissä, mutta en mä sitten, niin kuin, jos olisi pitänyt tehdä jotain omaa. Niin, niin, omaa niin, niin, omalla mä, sitten, niin kuin mä sanoin, että mä niin viihdyin niissä kaveriporkoissa vähän liian hyvin. Sitten mä aina livahdin sinne. No oliko mikä mikään, mikä sitten vihjasi, niin kuin, että susta tulee esiintyä? Ei mikään. Ei, Ei mikään. kerta kaikkiaan mikään. Että mä siellä olen täällä kertonut, että mä nyt niin kuin lyhyesti kertaan, että mun kaveri, me oltiin abivuonna ja, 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 ja sitten tota mun kaveri oli tämmöinen niin kuin taiteellisesti lahjakas, hyvä ja. piirtäjä, mitä mä en osaa piirtää mitään ja, ja. ja näin. Ja, ja sitten hänellä oli tämmöinen niin kuin idea siitä, siitä tota, siis abivuonna eli 92, kun se nyt ja. on. Yhä, niin, sitten tota, niin semmoinen idea siitä, että hän hakeutuu tuolle alalle. Mä että vitsi kun ei pääse mihinkään, kun ette, ei ole niinku yhtään tämmöistä. Ja tota, sitten sit mä, sit mä niin turhautumisesta lähinnä rupesin, kun oli pakko katsoa jotain, että mihin jatkaisi opiskelemaan. Ja sitten mä huomasin, että valtsikaa ei tarvi lukea kuin yksi vai kaksi kirjaa. Joo. Ja, ja tosta, teatterikoulu ei tarvitse sitäkään. <tolle> että, et, no mennään nyt kerran kokeilemaan. <tolle> ja ja sitten mä pahkasin ja pöllin ihan rehellisesti niin kuin leikkaa liimaa, kun oli jotain ennakkotehtäviä. varastin sieltä niitä vitsejä ja, menin, <laughs> tota, esittämään niitä omina häikäilemättä. Ja pääsin siitä silloin vähän eteenpäin. Ja. ja sitten mä ajattelin, että mulla oli vähän sellainen väärinkäsitys, että, että niin kuin teatterialalle päästäkseen, että se olisi vähän niin kuin joku viulunsoitto tai balet. mä olin, sen takia mä esimerkiksi jännitin sitä ensimmäistä kertaa teatterikoulun pääsykokeessa niin paljon, että mä oksen sinne pihalle, koska ja. mä olin varma, että mä niin kuin nolaan itteni. Joo. Mä nollaan itse, että täällä on siis viulisteja ikään niin, niin. Et mä, mä, en nyt itse vaikka jonnekin niinku, äh, tota, operan orkesteriin <laughs> että tota, mä tuun tänne vaan tämän viulun kanssa, mä en ikinä soittanut. Mä olen niinku varma, että mulle käy näin, mutta sitten kun se ei käynytkään niin, niin sitten mä niinku ikään kuin sain jos, jos, ei, jos ei se olisi mennyt silloin eteenpäin, mä ikinä enää mennyt uudestaan, mutta sitten mä oivaisin, että okei, tämä ei välttämättä olekaan niinku. Että et tässä voi olla niinku semmoinen mahdollisuus, että tämän, saa tällainen ihan tällainen karvapersekki pääsee tässä eteenpäin. Sitten kesti kyllä useamman vuoden, mutta sitten se lopulta onnistui. No sehän mun mielestä, mä muistan myös jotenkin, se on ihan, niin mä, mä aloitin siis teatteri yhdeksänvuotiaana ja oli jotenkin se, että tämä on niinku hyvä asia. Sitten mä tajusin, että ei se ole mitään mm. merkitystä sitten niinku, – Juuri Just nimenomaan, että mm. ei se, että se että sä voit tehdä hyvin paljon teatteria ja olla silti ihan paska. <laughs> se, on vähän <laughs> se on kaikessa. Teatteri, vaikka se on semmoinen anekdootti, sit kertoo. Sitten mä keksin sen, niin sen teatterin siinä että tosiaan 8 19 vuotia. Ja, ja, sitten ajattelin, että että no kyllä mun täytyy tämä kuitenkin treenaa. tai hakeuduin tietenkin ensin Tikkurilan teatteriin, myöhemmin ylioppilasteatteriin, Joo. mutta ensiksi siihen Tikkurilan teatteriin siellä sitten pääsin niin lastenteatterin esityksen aika keskeiseksi hahmoksi, mikä on tietysti itsessään niinku kiva juttu. Mutta tota, enhän mä nyt, siis Itä-Helsinkiläis lähiössä voit ja. kavereille sanoa, että mä oon harrastaa teatteria. <laughs> siis tällaiselle, tiedätkö, niin kuin ja, ja. sakille, mikä siellä pyöri. Eli mähän salasin sen ja, ja tota, jossain vaiheessa alkoi ukkelit ihmettelee, että kun ei sille entiseen malliin näy Jannu. Ja. Ja, ja, tota, kun oli näitä harjoituksia ja muita, niin sitten tota, sit, sit joku löyti mun kauhuksi paikallislehdestä sitten, tätä mä en onneksi tiennyt, niin, niin sen, että mä oon näkin valokuvan, et toi on tossa. Ja tuota, sit mä olin esittämässä tämmöistä pesahatunalla alla, nimikin on vielä tämmöinen, pesahatualla esitystä ja siinä keskeisessä, ja mun piti laulaa siitä. Ja ja. Kaikki niitä asioita, mitkä oli äärimmäisen vaikeita. Ja, ja. verhot verho ja lastenteatteriesitys, esitys, ja nämä jätkät istuu kaikki siinä. Ja. Ja mä sanoin, että siitä, siitä, tota, siitä, siitä kynnystä isompaa ei sitten enää myöhemminkään tullut. Mikä, äh, Tikkurilan teatteri, Vernissalla siis? Joo, siellä, Joo. Siellä. Joo. siellä sitten. Tuttu paikka, mä opetin siellä Joo. kuusi vuotta sitten, paljon myöhemmin. Joo, mutta. se oli kiva, hän niin Timo-ohjassa niin ja ja siellä oli J. Lehtipyöri siellä paljon, joo. siis Sir joo, niin, yleisistä väreistä. Jo. Ja se oli, kyllä mä tykkäsin siitä tosi paljon ja vietin sielläkin silloin paljon aikaa. Että se oli niin kuin toisenlainen kulttuuri. Sieltä on vielä kavereita jäänyt siltä ajalta. Joo, ja sehän on hirveän kiva, kun se on siinä Joo, no joo Se varre, on se joo. jotenkin semmoinen, että siinä oli vielä ainakin tai on siinä ehkä vieläkin semmoinen, että se on niin kuin alun perin vallattu joo, talon joo. Niin kuin nuorten käyttöön, niin on siinä. siinä on vähän semmoista samaa. Kerttas löytyy sieltä läheltä. Joo, se löytyy läheltä. Joo, on se vieläkin siinä. Totta, joo. Mä olin joskus 93 siellä jonkun, eh, niin yläasteikäisenä. Mä olin siellä tota, joku tämmöinen teatterin työn jatkokurssi. Joku tänne. joo, ja joo. sitten mä aina muistanen sitä, että sit siinä oli se teatterisali, niin heti siinä oven ulkopuolella sai tupakoida. Siis siellä sisätiloissa. Se oli jotenkin kyllä, niin hauskaa, kyllä. että mekin sinne joskus. Ne, ne niin, 15-vuotiaana kaikki siellä, Puh, joo. No, nyt joo, nyt vois, äh, toi monologi ei oikein joo, lähtenyt. Joo, joo, ja teatterikoulu aikana sisällä vielä. <lipäät> joo, joo. Poltti. Siis me, niin, kuin, niin että se tuntuu niin kuin, tavallaan nyt niin surrealistiselta, mutta joo. se oli ihan täysin normaali. Niinpä. <lipäät> ja se opettaja poltti, niin se mikä oli mahdollisuus polttaa sitä itsekin siinä sisällä, Joo. Okei, okay, no mutta siis... Se oli, se oli sinne, että sä pääsit teäkkiin. No siinä kävi sitten niin, joo. joo. No sitten meni vähän aikaa, sitten mä olin siis ehkä, onnistuin niin kuin innostus siitä pääsin eteenpäin, päästäkseni kouluun ja sit se olikin jotenkin ehkä liian iso pala itselleni. Niin että, että tota, sitten mä meninkin sille juoksin, kun päässi kiviaitaan, niin kuin sanotaan, että mä olin sitten vietin jämäkästi sen koko loppukoulua ja sille enempi vähempi lukossa. Okay. Että, jotenkin se oli sitten sit kuitenkin niin liian iso hyppy vähän, kun mulla ei oikein ollut mitään semmoista Joo, taustaa. Niin sitten mä tulin sinne ja sitten ajattelin, että eihän tä, ei tällainen tota, Tällainen niin kuin perustorvi täällä voi olla, ja pitäisi olla jotain ehkä parempaa ja siistimpää. Niin. Mä en oikein tiennyt niin kuin mistään, mitään. Mulla oli, mä olin mä nyt niin kuin lukenut paljon kirjoja aina ihan lapsesta lähtien, mutta, mutta sitten että mulla on semmoinen niin hyvin epävarma joo. olo, sanotaanko ja näin. Se oli silloin tuolla pahtimolla, onko se sitä? Joo, se oli joo. sitä aikaa, kuutsalla ja pahtimolla. Joo. Joo, ja si siinä sitten, hetki, tämä jotain ihan kivaakin siellä oli, mutta kyllä mä sillä tavalla sanotaan, että neljä vuotta mä olin kyllä aika pääjäässä. Joo, joo. Ja, okay. ja sitten, tulin sieltä, sitten, tulin sieltä, ulos ja pääsin niin kuin hirveällä tuurilla siinä jossain kolmos-nelosvuosikurssin korvilla, ehkä kolmosella jo, niin kansikseen niin vieraaksi. Yeah. Ja, ja, sitten mä jäin sille tielle, mä tein siellä viimeisen esityksen sitten loppuun. Mä siis valmistunut 99, niin sit mä tein viimeisen jutun 2006, joka on muuten viimeinen kerta, kun mä olen ollut teatterilavalla. Okay. Et niin, se, niin tämä tie sitten vei. Niin sitten mä olin siinä, tota, siinä esityksessä äh, mukana ja sitten siellä kansiksen, jotenkin se kansiksen porukka ja se sitten niinku kuin sille ihmaisi mukaan. Joo. Sitten alkoi sellainen pieni vapautuminen ja sitten erinäköisten vaiheitten kautta sitten vuosia meni viisi, kuusia ja, ja, sitten Joo. tota, sit lähdettiin kirjoittelemaan TV-hommia. Minkä takia se, että on mennyt takaisin teatteriin? Onko se vaan, että ei ole aikaa vai? No, miten hän tämän niin kuin rehellisesti sanoi? No. Se, että kansallisteatterin vuodet, jotka mä olin siellä, niin mä olin kyllä siis niin, niin, niin sellaisissa pukudraamoissa Joo. mukana, että voi, en tiedä mikä. Että <laughs> et, et, et kyllä ne, niinku kyl olivat siis sellaista niinku perukihippaa, jo. että ei paremmasta <laughs> väliä. Että et sitten kun se loppui, niin en mä ole kyllä takaisin ta kaivannut. Että, että totta, se oli, oli kyllä, niinku, mä, jo, ajauduin siihen suuren näyttämän niinku jo. joka silloin etenkin tarkoitti. Siis se, oli, se oli aikaa, jolloin siellä ei ollut myllyahoa tai jotain, ne vaan hyvin kirjallisia ja, Joo lähinnä siis kaikki kunnia, joku pitää, mutta siis semmoisia niin lailla hietamies joo, hi jo. hihutteluja, jotka nyt ei ehkä tuolla 22 kaksi kakkoselle, kaksi kundille ole ihan se. Niin, se no, olisi päästä sinne pienelle kivillen saunaan. joo, sen. joo, silleen niin kuin nyhkyttämään sikioasennus johonkin nurkkaan joo. syvällisesti. <laughs> Mutta hyvä, että oli sellaista perukkihippaa. että tätä jaksa, joo, mä joo, aina, no se ehkä vähän keventi <laughs> sit sitä suhtautumista <laughs> siihen koko hommaan, että ei tämä ole niin vakavaa. Ja. <laughs> ja, se, se ehkä just nimenomaan siinä oli se, että, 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 että näin jälkikäteen retrospektiivisesti voi sanoa, että, että, varmaan kaikkeen tekemiseen niin kuin komedian tai kirjoittamiseen tai musiikkiin tai muuhun, niin siihen kuuluu se sellainen vaihe, jossa saat sellainen telkänpönttöön tuijottaa. <laughs> että ollaan kyllä niin voimakkaasti siinä oman pienruhajussa, että, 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 <laughs> että, sitten se pää on niin kuin pyörällä. sitten taas kun se yle tuli ja oli näin, ja. niin sittenhän se alkaa niin kuin sujuu. Että okei, okay, niin niin. Että joku nauro ja, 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 oli kiva. No nyt mä pääsen tähän niin kuin taas. Mutta sitten jossain tuollaisessa niin teatterikoulun laboratorio-olosuhteessa, niin siellähän kuin, niinku sä rupeat aivan liian ke, niin kuin ke ke kelailemaan itseäsi. Ja, ja, se ei niin kuin jouda mihinkään järkevään. Joo. Että tota, se, on, se, on, vähän kuin yrittäisi hypätä voltin, mutta ai, aistia itseään. Se on, <coughs> sano, jossain vaiheessa vaan hypättävä <coughs> ja sitten tuut jaloilleis jos tuut. <coughs> niin. ja, ja. Ketä sulla oli tota, siellä Teakis kurssi samalla? Keitäs kaikki siellä oli? Vuokko Hovatta, Joo. Hyytiäsi Janne, Sesa Lehto, Jussi Lehtonen, hmm. Jussi Puhakka, Mari Lehtonen, Satu Paavolla ja Maria Järvenhelmi ja varmaan monta muuta. Unohdan niin täältä niinkään, unohdankin. Paavo siis ja Joo, joo, mm. joo. Mutta et kuitenkin, et että semmoiset, että sä koken, niin kuin mm. tuli vaan mieleen, että sä että sä olit niin jumissa, että susta ei ole siihen niin, niin eihän toi Joo, en onneksi ollut, ollut ainoa. Semmoista. Kyllä, niin, sit, niin, kyllä niin, aika menne. moni muukin oli silleen kohtuullisen olla. pääjunturassa. Siitä Kuka, se Kuka, se oli Kuka oli Silloin, silloin niin kuin, kun mä tulin sinne lyhyen aikaa, siellä oli näyttelijöitä profiina oli Kari Heiskanen ja Kari Joo. Väänänen ja sitten enimmäkseen kuitenkin Väänänen ja Raila Leppäkoski Koski oli siinä ja sitten sitä semmoista niin kuin, ryhmäteatterin sitä silleen, niin niin, kuin niin. asteittain poistuvaa sieltä. Silloin, Joo. että ne oli ollut siellä jonkun aikaa ja Joo. Sanotaan, että silleen kohtuullisen rentoa. Ehkä me oltiin vähän semmoinen niin kuin sukupolvi, että me oltiin, tai Tämä on vähän pidempi juttu, mutta. Joo. Mutta tota, kun osa niin kuin sitä viehätystä, mikä mulla oli teatterissa, oli se, että, että silloin kun mä olin siitä ekan kerran niin kuin vähän kiinnostunut, niin. Musta, musta siis just silloin 19-vuotiaana, niin se oli niin hirveästi sellaisia intensiivisiä ihmisiä, kuten Turkka ja ja kaikkia. nyt täytyy muistaa, että mä katsoin sitä täysin ulkopuolella. Mä en nyt ota mitään arvoasetelmaa niin ja, siihen. Mutta sanotaanko näin, että, että kyllä se tuollaiseen niin nuoreen mieheen se tavallaan se sellainen niin kuin äärialfa ja. puoli. Niin kuin, ja sitten tavallaan siihen yhdistettynä kuitenkin sitten semmoinen kirjallinen viisaus ja, ja. jonkun niin kuin ainakin mulle markkinoitu tämmöinen jonkunnäköinen psykologinen ja. silmä ja sellainen, niin se tavallaan, kyllä, kyllä niin kuin ajattelin, että no tuossa ollaan niin aika lähellä sitä, mitä mä niin kuin haluaisin ja. olla. No, ja tuota, sitten kun me tultiin sit sinne kouluun ja sit siellä onkin niin ihan toinen kulttuuri kuin mikä meillä oli näytetty Jumalan teatteria aikana ja näin, että toivottavasti siellä on niin kuin kariväinen, ja. kaikki on niinku aika lailla paljon poheemmimpaa. Ja niin siinä kesti niin kuin oman aikansa, ennen kuin sitä alkoi arvostaa, joka sitten näin jälkikäteen niin on kyllä huomattavan paljon parempi lähestymistapa kuin niin. se. Niinku, no, silloin, silloin, niin, no Mutta siis semmoisena niin 20 risat ihmisen nähdä haluaa niin äärikokemuksia ja jotain ja. sellaisia niin että no nyt tässä tulee jotain ja. valtavaa, ja, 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 jo. ja nyt mä niin muutun, mä muutun paremmaksi versioksi itsestäni, niin kun joku pakottaa, mutta <laughs> joka niinku jo lähtökohtaisesti on niin idioottimainen, tämmöinen ajatus, että, mutta näin siinä vaan käy. <lipä> oh. Niin. No, mutta sä olit jossain, sä just sanoit, että sä olit nimenomaan vakavien roolien mies. Mm. Arto Nyyperissä tai jossain. Joo. Katoin, niin, jo. Niin, tota, mikä se stand-up? Mi, mi, mi? sä rupesit, sä olit kuitenkin kiinnostunut. No sitten sit se, sit se liittyy sellaiseen, niin kuin, joo, että tota se, se lähti, niin kun ehkä se mä, mä, joku joka saatana on vieras sulta sama, mutta ja. se johtuu siitä, että me edettiin yhtenäiskulttuurissa. Joo, sen joo, se niin, ja, ja. Ni, ja. ja, sitten tota, tästä niinku lähtee kaikki liikkeelle, joka oli, niin et, että, okei, tämmöistä voi olla. Se, mutta sitten meni kuitenkin melkein kymmenen vuotta. Ei, nyt, ei, se kaikki niinku siihen johdu. Sitten mä, mun tie niin nousi pystyyn siellä. Siellä kansiksella sitten 2006, että ja. mä olin varmaan jo niinku ollut siis suoraan sanottuna naama niin norsuvitulla siellä, ja. että, että, tota, että mä niinku, sain asteittain siirtyä pois joo, joo. heidän palveluksestaan. Ja tuota, siinä, siinä sitten mä niin kuin harkitsin erilaisia vaihtoehtoja, mä olin työttömänä siinä jonkun aikaa, mä olin varastomiehenäkin välissä ja, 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 ja sitten ajattelin, että varastolla laputtaessa vaatteita, niin, niin, silloin, silloin ainakin, ja varmaan vieläkin puhutaan tätä, että kun näyttelijän koulutus on saman verran kuin lentäjän, että se maksaa, niin mä en tiedä, kuka näitä laskee. Ei, mä, mä, paikalla mä, paikalla ihan saada, mä... mä ihan suoraan sanon sen, että jos joku käy lenkkarit lintassa tota, vähän laulamassa jossain, se ei ole kyllä sama kuin ajetaan Hornetilla, että, että mä, haluan nähdä, mä haluan kuitit, <laughs> että, että joku, joku vedättää tässä nyt, mutta, mutta näin kuitenkin sanottiin silloin, ja sitten mä ajattelin sit siellä varastolla niin kuin niitä laputellessani, että että jos tämä nyt kuitenkin on sitten näin, että mullehan on tämmöinen koulutus niinku annettu ja mä oon Joo. sieltä valmistunut, niin, niin kai mun nyt sitten niinku jumalauta täytyisi jotain osata. Joo, jo. et mun täytyy niinku osata vetää itteni pois tästä kuopasta, että eihän mä voi niinku sitten ajatella, että okei, no mä oon nyt sitten niinku varastomies, että mä en niin. niinku löydä tätä. Ja ja sitten sit, sit, siitä, niinku, siitä ihan sellaisesta ä, taloudellisesta ja, ja sisällöllisestä tarpeesta, niin mä ajattelin, että okei, että niin tähän pitää sanoa se, että kansallisteatterissa mä olin kohdannut niin kuin Jukka Puotilan, joka on äärimmäisen hieno ihminen ja, ja, ja Jeesus mua. Se, se niin kuin äänestä sanoi, että sulla olisi varmaan mahdollisuus olla Ja. sitten se sanoi, että osta sanelukone ja se alkoi opettaa mua. Okay. Ja, ja, silloin, silloin niin kuin, nyt täytyy muistaa, että ollaan 98 vuodessa, pauttiaralla, niin tota, niin, eli palasin tässä joku sen vuoden taks, niin aikaisempaan, niin, niin silloin niin stand-up-klubit oli vasta tulossa. Joo. Ja mä en ollut niissä piirissä. Andre, mä olin koulussa mun kanssa samaan aikaan. Mä oltiin juteltu niin silloin tällä, mutta en mä edes tiennyt, että se oli kiinnostunut. Joo. Ja tätä, niitä, niitä tuli sieltä, niin mä lähdin niin sit Jukka auttamaan siinä, siinä niin kun, että mä sain yhteyksiä ohjelmatoimistoon ja sanoin, että valmistele se esitys. Ja, ja, sitten se vielä kaiken lisäksi niin kun, ihan silkkaa herrasmies mä niin otti oma itsensä ja laitto niin silleen, että jollekin asiakkaalle, että ottakaa tämä, tämä on hyvä. ei Se on nähnyt mitään, mitä mä oon tehnyt. <hä> ja siis iso ja. kiitos. Ja siitä se sitten niin lähti. Ensimmäinen keikka, minkä mä tein, niin se oli sitten siinä jossain 99 vuonna. Ja. Se oli Pasilassa jonkun firman sauna -ilta tai jotain Joo. muuta ja, ja tota, ne ei onneksi tiennyt sitä, että se oli se mun ensimmäinen. Ikinä sitä ennen, enkä koskaan sen jälkeen ole sortunut siihen, mutta silloin oli niin, kuin niin lukossa, että, että mä kävelin siellä Pasilla juna-asemalla jo kaksi kaljaa et ja. Ennen, kuin, ennen, kuin, mä menin sinne keikalle, Että, et, tota, et, et tähän, että sen ja. verran tärisin. Ja se meni hyvin, ja jos tästä jälleen kerran siinä oli semmoinen kohta, että jos se ei se olisi mennyt hyvin, niin mä tuskin olisin koskaan ja. enää. Ei mulla olisi ollut itseluottamusta niin itse luottamus tehdä sitä enää uudestaan, ja. se meni hyvin. Ja. ja, se myös liittyy vähän siihen, että sitten, niin kuin miten mä pääsen siitä lukosta pois, että, että si, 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 ensimmäisen kerran tuli siinä semmoinen... Niin kuin voisiko tässä olla semmoinen pieni mahdollisuus, että mä olisin jotenkin vähän niin kuin hauska mies. Joo. Että en mä ollut ollenkaan niin kaveriporukoita. Tai no ehkä varmaan olinkin, mutta siis nimenomaan just kaveriporukoita. Niin, niin. Että niin. en mä ollut ollenkaan semmoinen. Mä ajattelin, että tässä onkin niin kuin, että, että jostain syystä ihmiset tuntuu nauravan näille jutuille ja, ja mun huumorin tai jotenkin vetoa joihinkin ihmisiin. Ja sitten siitä, sitä, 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 sitä niin kuin sitä... sillosta niin stand-up-tekstiä tehdessä, niin sitten mä tulin siihen tulokseen, että, että ehkä tätä kirjoittamista voisi alkaa niin kuin vähän ja. kehitellä. Että, että ja. se vanhan Teatterikoulun mallihan oli se, että oli dramaturgit täällä ja näyttelijät täällä ja ohjaajat tuossa keskellä. Ja sitten nämä on ne vähän lapselliset ja vähän tyhmät ja tuossa on sitten noin viisaat ja, ja. tehkää te niin kuin viisaat sano, Joka johtaisi siihen, että mäkin niin pitkään ajattelin, että pitää etsiä joku kirjoittaja kaveri. Ja, jotkut ja. ja löysinkin jotain ja mä en ikinä oikein naurannut niille jutuille. Sitten niin tuli niin. sellainen että mun täytyy tehdä näitä. Ja, ja sitten myöhemmin usutin samalla metodilla ketosa, joka ihan samalla tavalla kuin minäkin vastusti ensin sitä ja. kirjoittamista itse. Mutta sitten muuttu siinä itse saa hyväksi myös. Mutta on toi hurja, että sä tavallaan tehnyt niin ensimmäisen virallisen keikan niin suoraan niin maksavan yleisön joka on tilannut sut kyllä, sinne keikalle. Kyllä. Joo, mä en, ole, mä en olekaan tehnyt sit niin kuin oikeastaan mitään muita, joo. että sille tielle jäin. että et se meni niin se, se oli, se, oli, se mun reitti. Joo, se oli hyvä. Mä katsoin, tota, no siinä Nyberissä just oli leikkaus sinne hupiklubiin mm. jonnekin. Me onhan se myös ihan naurattava, tai siis tavallaan, että siitä on muuttunut se aika, tiiäks, tavalla, että sulla istuu ihmisiä takanakin siinä. Joo, niin että, Että, niin kuin, siellä vaan niin kuin ei ole rakennettu edes tavallaan katsomoa, vaan laitetaan esiintyjä kaikkien Keskelle. Kyllä, kyllä ja se mieletön niin joku ihan äly... siis että semmoinen, semmoinen, tietynlainen niin kuin pähkähulluus liittyy siihen, että esimerkiksi se Hubiklubi Kama, niin olenkohan mä tehnyt sen niin sinä päivänä? Joo, no kun se en oli ma... Turkuuhan, se liittyy kaikkiin se, ainakin se klippi, Joo, mitä siinä oli. Joo, en, enkä, en, mä niin että silloin mulla oli semmoinen kamikatse, että ei, oh. ei mulla, et mä, ajattelin, että mulla oli jo silloin jo se keikka, kyllä oli, mutta en mä niitä mene telkkaritulla, että mä vertelen jotain ihan uusia juttuja. <laughs> Tein. Joo, joo. Puhuin ihan paskaa. Joo, siis menin joo. sinne ja kertoin, niin mitä mieleen tuli. Et silloin oli vielä tämmöistä, niin kuin, nykyään musta on tullut paljon varovaisempi ja paljon laskelmoivampi siitä, että mä niin kuin mielellä, en niin, ka, niin. Että mä tavallaan niin kauhean niin liiankin paljon pidän kiinni vanhasta joo, ja joo. menen niin kuin eteenpäin he, liian hitaasti. Mutta, mutta silloin oli tämmöistä niin hullumeita. Joo. Mutta se on hauska, että mun, mun naapuri kertoi, että sä oot ollut siis sen duunipaikalla joskus Joo, on joku, tiedätkö mm. sä, jotkut. Ja se sanoi, että se ei ole ikinä naura niin paljon, koska se tylyt niin kovasti jotain ääni. Eikö se jotenkin se semmoinen niin positiivisen kautta niinku vittuilu oli joo, jo jo, toiminut jo. niin hyvin, että sanoi, että hyvä, teku kussu housuun. Joo, joo. Tota, se oli mä sitä sukupolvea, että vittuilu on välittämistä. Joo. Että se, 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 ja se on kyllä, Joo, kyllä mun niinku tuohon pitää sen verran sanoa, että, että, että kaksi kertaa on kirjaimellisesti ja varmasti alkoholiluolossa osuutta asiaa, Mitä mä en tarkoita, mutta kaksi kertaa on eri yhteyksissä mun keikalla ihminen pudonnut penkiltä. Joo. Ja tätä mä pidän niinku, tää on se mun ura. Että, no, joo, että, että tää, tää on se palkinto, mitä mä tästä sain. Että <laughs> et sit kun siihen pystyy, niin sitten on mun mielestä niinku ihan kivas mallissa. No onko se sit, ei oo ikinä tullut mitään, et ottanut liian tosissaan, tullu, niinku. On tullut, on tullut, on tullut ja, ja se on ihan surrealistista. Joo. Siis, että että et, et, et tota, ei, ei mun on pakko kertoa, että et pahin, ehdottomasti pahin tällainen niin Yle, että itkuraivari, Joo. itkuraivari, tulee ihminen välittömästi esityksen jälkeen, itkee nainen Joo. ja on tota, raivokohtauksen vallassa ja ei kuulkaa, ei, ei ole woke. Että, että on asia, että tota, mä oon pilkanut siellä siis ladaa autoon. Ja, ja kun, kun hänet kuulemma tiedetään, että hän on työpaikalla, tämä ihminen, joka näistä autoista... <hye> Ni, niin tota, että, että miten voidaan niin näin hirvittävää mauttomuuteen, niin kuin, näin alas vajota, että, et pilkataan niin Neuvostoliiton autoteollisuutta. Ja tämä on se. Et, ja tämä, on kaikki on tapahtunut oikeasti ja hänen työkaverinsa oli vähintään yhtä hämmentyneet kuin minäkin. Jaa. Mutta siis ihan silleen, että viittavaille, että, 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 että alkaako tässä lyöminen kohta. Et, et ihan niin kuin semmoinen. Mutta vä välillä on ollut joitain, mutta mun suojana on ollut se, että mä oon onneksi Niinku aika lailla en, en koskaan kyllä silleen täysin kyntänyt. Niin, niin, niin nii silloin niin. voi niinku aina sanoa, että no, et täällä oli kuitenkin iso joukko niin, ihmisiä, niin, nii. jotka niin, niin. Mutta kyllähän siellä aina joku on niinku happo välillä. Mutta on paha, Siis noin se on ajatellut se siis lada että, että saat sä oot niin että et pilkkaa myös hänestä, koska kyllä. siis hän on se, joka tunnetaan siinä. Juu, juu, juuri näin. Et, et se on et... vähän sama kuin teet joku Mäkin joskus firma tekee joku yleistykseen jostain, sitä ei jo tunnelma Voi ei, tuollahan on oikeasti joku Jou. sellainen tyyppi, joka – Joo, ja tämä edusti niinku täydellisesti siis täydellistä, että et, et lada oli tässä, niinku tässä mun kontekstissa otettu esiin, että mä vertailin suomalaisten miestä ja ladaa. Joo. Eli, että miehet ja ladat on niinku samanlaisia. Joo. Se oli tässä se vitsi, ei Joo. edes se lada. Niin. Mutta tämä nainen <laughs> lo, on, niinku, luki siitä sen, että mä voinut vaikuttaa siihen enää millään tavalla. <laughs> no, mulla tuli tuolla Sodankylässä nyt, just siellä kun oli siellä lapi kelkkakiertueella, mm. moottorikelko, puhuttiin niin mulle tuli keikan jälkeen semmoinen iso, iso vanha ei ja se, omikko, ojas kättä näin, ja mä ajattelin, että niinku kättä näin. mun kädestäkin oikein kunnolla puristunut, imitoipa minua. Niinpä, just <laughs> niin. Mä tarvitsen uudet kelkkahousut, Joo. mä taisin tulla housuun jotain. Joo. Joo ja sitten näistä hienoja palautteita, niin on, se alkupäässä oli myös tämmöinen ruotsin laivakeikka, jossa sitten, sitten tota, joka oli kyllä vähän tämmöinen niin avoin, että sinne saisit sinne, mikä me metin juhlatilanne on, missä sä oot ja näin. Joo, jo jo, se ja me, se Yleensä se ihan kivoja keikkoja, mutta sillä kertaa se alkupäässä ja sitten se keikka meni ihan hyvin vielä kaiken lisäksi ja ihan kivasti lähti Joo. porukka mukaan. Ja No sitten mä lähden pois siitä, niin kuin kumartelee, ja lähden pois siitä. sitten just tämmöinen samanlainen vähän vanhempi mies nousee ylös, kävelee eteen, pysäyttää mutta ja sanoo, että sulla on vielä paljon opittavaa tuolta alalta. <coughs> no et, no ei siinä mitään. <coughs> Onhan on se on, tavallaan oikeassakin vanhempi Ei mulla, on, se, ei, siinä ei, mutta että et, tämä oli nyt se, minkä sä halusit tulla sanomaan. Että näin. Joo. Se on jännä, mitä ne haluaa mm. sanoa. Joskus mullekin mm. joku sanoi, että... – Säkin oli ihan positiivinen yllätys. Joo, Sano mulle nyt jo. jos katsoo, olisin, että... joo, Tämä on tavallaan hyvä asia, että mä olin joo, positiivinen yllätys, mutta niin kuin joo, ihan positiivinen. – Joo, se on se, se on se aivan hyvä. <laughs> joo, joo. Aivan hyvä oli tämä. – Joo, melkein nauroin vai... ääneen. Niin, – Kyllä, Et olihan siinä. <laughs> – joo, joo, joo. Tai toinen on, kun ne tulee, se on toinen, mitä ihmiset haluaa tulla sanoa, on niin kuin olit niin paljon parempi kuin se ja se. Sitä mä en olekaan siitä joo, ymmärtänyt, ei. että niin kuin, minkä takia te tuutte niin kuin it se liittyy. Niin kyllä kyllä joo. kyllä ja usein sit se on henkilö joka jollain tasolla niinku muistuttaa suota ei jotenkin niin että et, et mulle, mulle jos mulle tullaan niin se on jaska tai. Joo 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 joo. Joku, joo. Että, joo. joo se vertailu on joo. kyllä ehkä se on niiden mielestä niin jotenkin kehu. Toisaalta onhan se noin päin kivempi. Mulle tuli mun vaimon siskon mies joskus, se oli ihan mun alkua, kun mä olin Kuopiossa, mä sain sille järkättyä vielä liput, se tuli katsoa, mä olin samassa kuin Ismo Leikola. Mm. Ja se suoraan sen keikan jälkeen, kun mä menin moikkaa, se että hei, hei, se Ismo on kyllä hauska. Näin, No onhan se, se, näin ne menee. Ei hey kiitos lipuista. Joo. <laughs> No mutta tota, sehän näkyy sulla hyvin siinä. Mä, mä en ole hetkeen naurannut niin paljon kuin oli se Joonas Nurmanin grillikausi. Se, joo. se okay. oli lämpää sitä yleisöä silloin. Ja no, Mä sulla oli vaan se mahtava sitten Jenni poikeluksesta. Antakaa nyt sille joku luuta, niin se lentää. <laughs> joo. Kai se sitten meni ihan kivasti. Siinä on jotenkin vähän semmoinen, joo. Se so, on aina niin kuin tiedät, että sit kun sulla on se vaan se yhden kerran, joo. se, niin sit, tai niin kuuluu meidän ammattiin jäädä niinku vatkaamaan tällaisia asioita. Niin. Olisi pitänyt siin olis olis tehdä, niin, olisi pitänyt tehdä noin kai, ja kai. sitten toi tolle ja tämä tälleen, ja kaaja vain niinku turhaa, mutta sit, sen takia en tässä nyt sanoa, että joo, oli ihanaa vaan. Että joo, joo, joo oli niin sille ihan kiva. Hän se kai sitten se roustaamisessa on niin se, että mä tykkään ja mä katon niitä itse ja näin, ja mutta, mutta kyllä mä niin kuin ymmärrän sen kritiikin, Joo. mikä siihen liittyy. Varsinkin näistä nyt, mikä sitten joku kirjoitti, että ikään kuin annetaan se malli niin kuin mm. Joka, joka onkin sitten Joo. sitä, että en mä nyt halua, niin kuin, ja alaikäisillä mä tarkoitan nyt ihan jotain tuollaisia niinku 10-15-vuotiaita, että et tota, että, että onko tämä niinku tavallaan tää että tälle pitäisi, niinku, Ymmärrät, niin. kun niin. se siirretään niin kuin väärään kontekstiin, jossa joo, joo. koulumaailmaan tai jonnekin muualle, ja sitten sanotaan sitä niin kuin roastina, niin, niin tota, joo. on se vähän silleen, että mm, – mutta tietysti kaikkea voi käyttää väärin, niin voi, en mä sit sitä tarkoita. Ja, ja käy... toisaalta onhan se ollut niillä kuultu. Kyllä mäkin oh, muistan, no, no, että no, kyllä no, me, no, no, samaa no, vittuiluahan se oh, oli oh, niin kuin oh, silloinkin, oh. eikä me ollut kuultu mistään. Joo, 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 joo. Joo, ja sitten semmoinen niin vastakkain tietynlainen niin mun kavereiden kanssa, että se joka tavallaan niinku, niinku paremmin, sanan paremmin sanankäänteen pystyy niinku, ikään kuin kaataan, niin sitten putosi itsekin aina. Niinku, että, et kyllä sitä niin kuin aina arvostaa, mutta mä ymmärrän sen, niinku sen mikä siihen roustaamiseen, että tavallaan jos se kääntyy niin, että on niinku, No totta kai joo. Näin. Kaikki roustaa yhteen, joka ei halua olla mukana. Sehän ni, se rousti ni, idea, että kaikki on vapaaehtoisesti mukana. Mutta kyllä se, se laatu on hyvä. Mä muistan aina mun mm. yläasteella ihan sikana, kun siellä oli niitä kovi jätkiä, jotka sitten sai aina sen porukan niinku nauraa, kun ne oli jotain silleen. Mm. Ai mitä? Äh, Helvetin apina. Ja sitten niin. kaikki se, äh, hyvin niin. se, hä, hä, hyvin sanottu. Niin. Sitten, toi on ei, mikään niinku apina. Tai sitten vitun pelle. Joo, joo. Tässä voisi olla paljon, paljon ei, enemmän ei, meillä ei, annettavaa. Se, ei, silloin Mietitty. kun, se, on, silloin kun se on niinku taidokasta. Niin, niin, silloin, silloin, niin, kun siis toihan niin niinku... oli semmoista, että ne idiotit nauraa, koska se yksi sanoo sen. Joo, joo. Ja siis se, mun, mun niinku suosikkeen laatu, varsinkin nyt kun oli vaalit tässä alla, että tämä, tämä tosi niihin vaaleihin liittyy vaan paljon joo. aikaisempiin. Kyllähän niinku esimerkiksi Timo Soinilla on musta ihan mestarillinen. Joo. Että demareiden pitäisi saada oma raha että yksi demari on sata tunaria. Niin täh, tähän on <laughs> no, niinku, ta, tä, tällaista. Et joo. tässä on, että okei, et mä voin olla tästä mitä mieltä vaan, mutta <laughs> että toi, niin <laughs> <laughs> et, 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 tähän pitää vastata vähintään niinku, sa, y, niinku, tiedät, sä, yhtä kauniilla <laughs> ennen joo, ku, Ennen kuin, tää, niinku, en, et tähän ei voi vaan sanoa, että idiootti, vaan että okei, ei, haaste ni on heitetty. Et niipä. nyt pitäisi niinku, Joo, että on poliitikolle ihan niin. mahdoton niin, vastata niin, tuohon. Niin, niin, ei, niin, ei, niin, niin, ei, ei, Ei voi, tuohon ei auta asiaa. Ei, ei, tai mikään. mutta, mutta toi on taidokasta retoriikkaa, että sitten tuohon pitäisi niin pystyä vastaamaan ikään kuin vastapuolelle ihan yhtä niin Niinpä, niinpä. No, mutta me vähän sitä jo tota, ruvettiin sivumaan, niin, niin, mikä siis innostui innostuit, että se mietit, että pitää itsekin kirjoittaa mm. ja rupesit ketosellekin puhua sitä. Sillä kun te rupesitte ketosta ja myllyrin tekemään. Aika lailla, joo. joo. Me oltiin niin kuin ylioppilasteatterissa, ää, Karihan on siis pari vuotta vanhempi, joo. näyttää paljon vanhemmalta. Mutta, joo, on siis ihan selkeästi, <laughs> niin, kyllä. Mutta tota, niin, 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 sit me oltiin siellä niin kuin, ja varmaankin vähän niin kuin joku sellainen, sellainen niin kuin, niin kuin tällainen tietynlainen male bonding, siinä oli ehkä niin kuin jotenkin, että huumori tai jotain joku oli samanlaista. Me nähtiin niin kuin sattumalta baarissa ja silloin jotenkin niin kuin oli vielä istuttiin ja juteltiin niitä näitä ja sitten siitä jäi vähän semmoinen, että niinku soiteltiin ja, ja, molemmat oltiin vähän semmoinen niinku pohja siinä mielessä, että ei oikein niin kuin ollut mitään ja, ja oltu mennyt mihinkään suuntaan ja tultiin siihen tulokseen, että olisi kyllä kiva, kun olisi vähän niin jotain töitä ja sitten semmoisia töitä, missä olisi vähän nimeäkin, se vähän niinku poikisi pidemmälle ja, ja, ensimmäinen ajatus oli tehdä näytelmä ja, ja. sitten, sitten niin kuin sitä vähän suunniteltiin ja sitten jossain vaiheessa sitä suunnitellessa lähinnä kahvilla istumalla, niin sitten tultiin siihen tulokseen, että no ei se näytelmä mitään riitä, että jos tehdään näytelmä ja vaikka se saisi hyvätkin arvostelut ja näin, niin ja. se tuppaa vähän niin kuin jotenkin niin, niin, pieneksi. Niin. No sitten ihan, ihan tällaisella käytännön niin logiikalla, että no sketsisarja, että se on kyllä perinteisesti ollut se. se oli meidän maailmassa, niin, kuin, niin kaikki niin. ne meidän tutut näyttelijät oli niin, ketsisarja, tai se mitä me niin niin, ihailtiin niin, ja arvostettiin. Useimmat teki myös draamaa, mutta oli niin kuin, ja. Niin kuin ryhmäteatterin kaikkia näin edelleen ja Petelius ja niin niin tota sit me päätettiin sitä ruveta tekemään. Siinä sit Kari alkuun vähän just ajattelin, että me pitää löytää kirjoittajia ja mä olin jo siinä vaiheessa vähän eri mieltä. Ja, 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 että, ja sitten suostuin siihen silleen, että ensin kirjoitetaan ja sitten jos ei niistä mitään toiminnista niin otetaan. Joo. Ja tota sit niitä hihiteltiin ihan täysin sattumalta. Mehän kirjoitettiin enimmäkseen niin omissa omisoloissa me sitten tavattiin ja luettiin ja näin. Mm. Ne jutut näin jälkikäteenkin ne muistuttaa toisiaan todella paljon ja, ja tota, mä luulen, että osasta sketseistä kumpikaan meistä ei pysty sanoa, että kumpi tämä on niin. osa on sellaisia. Osa, osan, osan tietysti muistaa ja tietää, Joo. että tämä meni näin, mutta osa on semmoisia, että mä en oikein tiedä. Me tehtiin niitä niin, että, että meillä oli siis niinku tekijä, alkuperäisellä veto vetooikeus, niin vaihdettiin niitä juttuja. Toinen lukinen sai kirjoittaa päälle versioon ja sitten jos se versio oli oli parempi, niin sitten se tehtiin. Ja jos se ei tuntui, että ei, niin sitten alkuperäinen se, se meni väärään suuntaan. Ja ja. Tota, aika usein kai tehtiin kuitenkin se korjattu versio, että se tuli vähän niin kuin lisää. M Miten te pääsitte tekemään sitä? Siis se no sehän kannusti. kesti sitten aivan helvetin niin. kauan. Että, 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 että sitä tehtiin sitten, niin kuin sitä olisiko kolme vuotta mennyt kaikkinensa se myymisessä. Sitä alettiin myymään niin kuin isoille kanaville, si se tuli kaikkialta bumerangina. Milloin se, Kuusi. Tämä on varmaan 2004, niin, neljä, niin 2006, neljä, milloin se myyntiprosessi siis tuli, alkaa, jo 3-4 ja sitten sitä, sitä näytettiin siellä, me tehtiin pilottikin sitten lopulta neloselle ensin ja nelosen, nelosen pilotti äh, sitten sit saatiin siitä palaute. Se on mun taulussa vieläkin tänä päivänä. Sieltä ja. tota, nelonen ei jostain syystä, niin kun, oli bauttiarallaan tämmöinen, että hyvin näytelmä, näyteltyä, mutta aivan liian synkkää ja kukaan ei ikinä katsoa tällaista noin niin kuin karkeasti ja, ja. sanottuna. Ja se oli kirjallisena, siis kirjoitettuna paperilla Ilmahautti sen talteen, siis meidän tuottaja Ilmo laivoa. Ja sitten yritti sitä kaikkialle myydä, ei onnistunut ja sitten meni, tota, meni sitten lopulta Subille ja siellä sitten Maaretta tukiaiselle esitteli. Että, ja, ja Maaretta kysyi siellä sitten, että no minkälainen sarja olisi tekeillä ja sitten ilmo, kerrankin ne oikein niin isosti välähti, niin se antoi sen nelosen palautteen ja. ja. sanoi, että tämmöinen. Ja se luki sen ja sanoi, että tämä vaikuttaa siltä, että tämmöinen sarja olisi niin kuin meille meille oikein ja, ja sieltä sitten niin kuin se lopulta sitten poikasi. Me tehtiin vielä toinenkin pilotti sitten ja. ihan sille subille, koska heillä oli vähän sellainen kivisi olettamus, että onko tämä, niin tämä että te olette saanut aikaan tämän yhden pilotin, niin, mutta niin, siinä niin, niin kuin että, kaikki. Ja. Sitten tietysti, joka tuntui silloin absurdilta, että jos meillä on tarkoitus tehdä kahdeksan jaksoa, niin hei. Niin. Ni, mutta silloin, silloin se sitten, niin, niin kuin sit, ja siitä iso kiitos heille, että me saatiin sitten täysin vapaat kädet. Ja. Että meillä oli toimitus, jotta tänä päivänä ei voisi näin niin kuin, mä tiedän voisiko sitä kuvitella, että meillä oli niin kuin, meillä annettiin ja. Päivänä materiaali että ja sitten niitä aletaan ajaa ulos. Näin ja näin me pojat tehtiinkin. Ja, ja Karil oli musta semmoinen hyvä ajatus siitä, että se, oli, se oli niin kuin löysi tämän kantasanan sketch – ja sitten se vaan sanoi sen ääneen, ei sen enempää, että niin kuin, et, et englannin kielestä, että sehän on niin kuin luonnos. Että tehdään luonnoksia ja. erinäköisistä jutuista. Ja munkin ajatus oli niin alun perkään, se ei siihen toteutunut, mutta ajatus oli se, että että mä niin nauroin silleen, että joku kääntäisi niin kanavalle ja se, mikä tämä on? Mik, mi, mi, mistä tässä on kysymys? Et mä, niinku, että mä, mä, niinku mä tykkäsin siitä semmoisesta provosoivasta tavallaan siitä. Joo, ja jo. koska jos ajattelet, minkälaista huumoria me oltiin nähty, kun se oltiin nähty vaan sitä mm. apuväijää ja, Joo, ja jo, ihan, jo. ihan, panitettu niitä, mutta se Joo. oli ollut niinku suomalainen komedia. Niin sitten me haluttiin tehdä niitä niinku niin, ja, ja, ja näitä. Ja si, siitä sitten, ja sitten tietysti täytyy sanoa, että sitten netti kyllä myös vaikutti ainakin muuhun ja varmasti myös Kari, että, että jostain Hubeista, silloinhan ei ollut vielä mm. niin YouTubea eikä mitään, niin Hubeista sitten alkoi, niin kuin, alettiin kaivaa stand-upia nimenomaan. Ja sieltä tuli sitten niin ihan uutta semmoista koomista ajattelua, kun tuli Bill Hicksia ja Sam Kinesonia ja, ja sellaisia, e, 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 vitsepä muistaa enää sen nimeä, Dennis Lieri. Joo. ja tällaisia, ja, ja alettiin niitä kuuntelemaan ja sitten ni, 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 niitä niin istuin Niitä ei ollut edes videoa, vaan kuunneltiin ja ajateltiin, että, että nyt on niin kuin nyt on syntynyt niin kuin sellainen, että, että, että tällaista huumoria en, en nähnyt, enkä kuulu missään. Että, ja siitä se, ehkä, ehkä, ehkä se meidän niin aavistuksen synkkä ja semmoinen psykologisoiva lä lä jo, jo. lähestymistapa niin kuin tuli. No se on. Niin, ja omia pelkojaan me siellä peilattiin. Että se, oli, niin kuin, se, oli, se, oli, se, meidän idea, tai varmaankin oli siellä tietysti ihan vaan sketsi, sketsi oli, oli, tai verojuttuja, mutta, mutta, siis semmoisia niin ajatus se oli, mehän peilattiin meidän, niin kuin, me oltiin varmaan tämmöinen ensimmäinen niin te, niin terapiasuku. Poolti, Joo. tietyssä mielessä. Eikö Kari ole? No Kari on niin. sitten myöhemmin kyllä niin. sit sitäkin, mutta että, että meillä, meillähän niinku, ne, oli, ne oli ne oli, ne oli hyvin psykologisoivia juttuja, Joo. jos siihen asti ne oli ollut semmoisia hahmoja. On, no niin. ja nimenomaan, tämä oli mun mielestä että mm. siinä ei ollut vakihahmo. Se oli ei, mun mielestä, että ei, ei, ei. ole aina se, koska mä, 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 mä olen yksi ollut tässä aika usein, mutta mä oon ikinä jaksanut niitä, että mä, sille, että mä tiedän, mm. mitä tässä nyt tapahtuu. Toi mm. sama ei apuva mies jää jumiin mm. tuohon ja sitten sit se toistaa nämä hokemat ja sitten se toinen tulee auttaa Joo. sen pois. Joo. Joo. Et sitä, sitä psykollisoivaa täytyy kyllä muistaa, että sitä, sitä, latua, mihin me sitten tultiin, jaa. niin olihan siinä ollut niin kuin, just vähän ehkä hahmo kulmalla, mutta kuitenkin, että olihan pulkkinen ollut. No sitä. Pulkkisessa käsiteltiin vielä niin, kuin, ja, ja, niin, kuin no, kanssa, niin kuin omia kauhuja ja epävarmuuksia ja, ja, sellaisia. Että, että, oli se suhteessa, niin kuin jossain suhteessa siihen, että et, ja pulkkinenkin oli niin kuin meidänkin jutut monesti oli niin kuin ja, ja, sellaisia, että, tota, että ei, ei, sitä, että musta tahampaat ja tullaan Niinpä. Vaan, että, niin kuin, näin. Mutta on se, mut oli en sitäkin, mä muistan, se on yksi. No mä, katoin, mä, jossain, mm. olin, jossain jatkoilla, sitten siellä oli jotain piti katsoa, niin jostain syystä löytyi tota, ketonen myllyrinen DVD. Mm. Ja sitten mä kattelin sitä, ja sitten mä muistan, että siinä tuli joku kansantanssi Joo, Skeetsit. joo, ne on ne, <laughs> Sustani, ne, ne. Oha, niitä. No, katoin, mä vaan kelasin sen aina uudestaan ne, ja ne, uudestaan. Ne, ne. <laughs> joo, joo. Kyllä sitten slapstickia toivottavasti <laughs> <tarkkaan>, tykättiin <laughs> tehdä välillä. Että ne oli niinku joo. Että ne, ja varsinkin mäkin tykkäsin niistä eri <laughs> niinku Joo, ja mun tyksistä. mielestä se on hieno jotenkin, kun on vaikka pidempi sketsi ja. jostain. Kun usein on se uuti, tai se joka ja. haastattelee ja toistaan, Se on ja. Niin pidempi ja sitten sinne väliin tulee niinku nopea. Musta se on niin rytmillisesti hyvä, ja. että siinä ei ollut... Niin kuin. Mä eilen katsoin eilen katsoin vaan, kun Toten kanssa juttelin, että katso luomuteurasta. Ja. muista mm -hmm. muistan sitä ollenkaan. Ja. oliko se sulla joku hahmo siis aiemmin jo? Se oli tehty sinne ihan ekaa pilottiin. Okay, se, niin se, oli, se, oli, ly se oli lyhyt, se, se sketsi sinne, jonka mä olin tehnyt. Ja tota, mä olin itse asiassa niin kuin, öö, tiedä, miten tämä pitäisi julkisesti sanoa, mutta mä imitoisin yhtä kaveria. Niin. Okei. Okay. Ja tota, en tiedä, miten isoja traumoja mä hänelle aiheutin. <hysy> Koska tota se on ihan oikeasti <hysy> tämä henkilö. Niin, niin, tota, mä, niin kuin se yksi tuttu, niin sitten mä tein sitä hirveästi. Ja se sitten niin tämä, tää, tää hahmo löyti tiensä sit siihen, <hysy> niin niinku, siihen, siihen, siihen luomuteurasta ja henkilöön. <hysy> Mä katsoin sen ja mä mietin ihan vakavissa, että nyt mä rupean vegaaniksi. <laughs> <laughs> joo, <laughs> joo. Se, oli, se on yksi ketsi, se, joka totta, se mun alkuperäinen oli, oli semmoinen lyhyt semmoinen ehkä pu puolentoista kahden minuutin. Ja, ja, siitä Kari tykkäsi niin paljon, että se on sitten niinku se, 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 se on niinku laajentunut sinne. sitten. Niinku, ketonen, on, ke, ketose, ketonen tykkäsi leikkiä niin paljon, että sitten se tavallaan niinku kasvoi noin pitkäksi juttu, Että se tuli paljon käänteitä ja materiaalia ja onnellisen kanan koipia ja <laughs> <joo>. <laughs> kaikkea mahdollista. On, on, ja, Se oli jotenkin vaan sitten ne veriset kädet ja kaikki jotenkin ja se, miten se sika, mitä se kun sitä katsoo, niin pettymystä. Vai <laughs> jo, mitä se jo, kokee? Jo. Ja sitten mä rupesin miettimään sitä ihan, että ei herran tämä on, on, tavallaan niinku, niin kuin, niin hirveä hauska, mutta samalla niin. tämä on niin kamalaa, että mä oikeasti ehkä lopetan lihansyön nyt Joo, lopullisesti. Se, se, selvästi noista huomaa, että silloin on ollut oralla nämä niinku, tietyt, niinku, Joo. jotka on kasvanut paljon isommiksi ja si siitä, siitä, hetkestä vielä paljon niin julki, tai tällaisen niinku, laajemmaksi keskusteluksi. Siitähän niinku, samasta kieliä se, että siis se on, saa paha yrittää väittää muuta, mutta minä tiedän sen, että mä oon Oulun kyllä 2003 keksinyt sanan setämies. Joo, ja, okay. ja, ja siitä se, sitä ei ole sitä ennen näkynyt missään ja se on sieltä. Ja se on, se, on, se on semmoisen, niin kuin semmoisen ajatus, se koko sketsi on tehty semmoisen työpäivän päätteeksi, jos mä en tehty yhtään mitään. Mä olen istunut kahdeksan tuntia tyhjän koneen äärellä. Sitten mä sanoin, että mä en tältä kotiin ennen kuin mä oon tehnyt jotain. Ja sitten mä aloin tekemään sketsiä ja mä tilanteet, se on kahvila, se on treffit. Ja, sit ja, sitten mä kirjoitin lause sitten niin kuin, että et, ja kirjoitin ja eläydyin näihin nyt sen, mitä nyt kirjoittaa se ihminen eläytyy. Sitten mä niin tultiin kohtaan, että mikäs mies te olette, ja sitten mä eläydyin. Ja, ja vielä, siinä on vielä, kerrotaan nyt taustalla vielä tämmöinen, että sitten sit mä niin vähän niinku ajattelin, että tämä henkilö, joka sinne tulee, ne niin on pikkusen niin pulkkinen. Ja. Niin kun se kysyy, että mikäs mies te olette, niin tämä mies. Ja. Niin se, se niin tuli tällaisena. Ja sit, mutta tietysti se ei se mun ansiota ole, minkälaiseksi se on sitten noussut ja, ja. täällä, vaan se ikään kuin... Sitten resonoi joissain ihmisissä kertoen tietystä kokemuksesta, Joo. joka heillä oli niin kuin mie ahdistelevista miehistä ja kaiken tietävistä ja siitä niin kuin se, se, lö se sanotti sen niin kuin olemassa olevan asian, mutta, mutta ei semmoista ollut. Se varmaan on se mielikuva, kun mä aina mm. mietin sitä miestä, mä en tiedä minkä takia se jotenkin, en siis kuvittele sua, niin, niin, niin kuin niin. Noi, mutta se hahmo on niin, sellainen, niin, että niin, on se pikku, niin, niin jotenkin niin. semmoinen, joka on päälle joo. tuleva, mansplainaava, jo, niin ku, naisia niin kuin näennäisesti niin kuin reilusti, <laughs> mutta sisältö ei kulkee täyden ristiriidassa. Niin ku. Joo. joo. Mutta teillä oli paljon noita siis niin ku, Just sitä synkkyy, tai siinä kaikkea tuota, mä muistin, mikä se sketsi oli, missä urheilukaupassa, missä Kari antaa. Mm. Everlast. Poika, joo, joo, ev, joo, jotain. Ja, ja sitten siinä, niin kuin, mikä siinkin loput on, että ai samalla lailla lyöt kuin sinä aina äitiä. Niin, ja, niin, ja niin. niin. Lyötä saada äitiä ja sitten, <laughs> ja sitten, sitten kohta kolahtaa. Joo, joo. joo. Se, kyllä mä niin e e sitä on todella todella vaikea niin näistä lähtökohdista ajatella. E mm. Ka Karilta pitäisi kysyä sen oman, mä en tiedä, mutta mä oletan, että se on aika lailla sama. Et, et esimerkiksi meitä kyllä suojeli se sosiaalisen median puuttuminen siinä ja. mielessä, että en mä pelännyt mitään. Ja, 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 ja päinvastoin mä ajattelen, että jos joku raivostuu tästä, se on ihanaa. Joo, joo. Että, että mitä enemmän joku, joku niin kuin mun mielestä semmoinen niin aivokääpiö vetää tästä herneen enää, sen parempi. <laughs> että jos ei pysty niin kuin näkemään tästä mitään ja ymmärtää, että tämä on leikki ja tämä on, niin on huumoria ja, ja, ja näin. Niin tota, mä olin silloin paljon enemmän sinut siinä sen asian kanssa, että on olemassa iso joukko ihmisiä, jotka ei ole mun koskaan samaa mieltä. Joo. Ihan sama. Mutta nykyään me ollaan paljon parempia. No, kai kun olen. nyt sun pitää kohdata. Niin joo, joo, joo. Niin. – Teoriassa. – Teoriassa, niin, että oikeasti kohtaat. – ne omassa päässäsi, niinku, niin kuin niinku keskustellessasi jonkun Twitter-örkin kanssa, jota sä ajattelet ja projisoit sen mielessä, että se on varmaan tämmöinen herkkä ja älykäs jo, jo. näkisit se oikeasti, että se on mies, joka istuu roskapöntössä, niin, niin. Lähetet, että, mm. Joo, ja, <laughs> ja sitten niin. ne puhuu, sä, sä välttämättä puhu susta, vaan mä aina niin. luulen, kun ne puhuu jostain, että varmaan puhuu minusta. Niin, niin, niin <laughs> joo, joo, ja sitten niitä niin kuin, ja sit, sit, sitten sit niin kuin tässä meidän ammatissa ja tällaisissa, missä olet esillä, niin totta kai niin kuin se, ei, ei täällä kenenkään itsetunto niin kuin muutama poikkeus lukumattomasti, mm -hmm. ei ihan mitään ihan terästä ole, no niin sit se vaatii semmoista tietynlaista, täh, niin kuin tähän pit, pitää oppia vähän niin kuin lujaksi tässä hommassa. Mutta mut oikein hyvä, niinku, että jotenkin miettii, niin eihän noi ole mikään, vaikka just tuossa puhuttiin luomuteurasta, että setä, ja sitä ja sitä, onhan ne niin mut tavallaan, mutta eihän ne ole niin kuin, Mun mielestä niissä on niin sydän paikalla, nehän puhuu nimenomaan oikeasti, kyllä, nehän tekee nauruvalaiseksi nämä ihmiset, jotka on niitä hirveitä. Joo, ja, ja sitten, että, saa niitä, niin, että, että niitä saa myös vähän tulkita ja niin. ymmärtää, mikä tässä on tämä ironian taso ja, ja – ja sitten sit must vähän semmoinen asia että että myös me, musta tuntui, että silloin oli, niinku helpompaa, näyt, oli helpompaa näyttää niinku niitä asioita sellaisena kun, kun ne tapahtui mm, ja oli jo. eikä minä ideaaleina niin, että, niin. Että, että, että että joo se everlast on raju juttu siinä käsitellään perheväkivaltaa niin. ja ja se on niinku vähän tuossa huumorikontekstissa, mutta no, is it funny on, niin. on se sitäkin mutta kyllä kaikille tulee siinä lopussa se, niin, niin, Mit tulee se oli ihan oikea reaktio. On, se niin, se on kuitenkin ihmisten todellisuutta, niin, jota niin, pitää niin, kuvata niin, mun niin mielestä, Että niin. eihän me voida silleen, että ei niin. semmoista ikinä juuri näin, juuri näin. Mutta niin, se oli aika erilainen sitten toi Ketos ja Myllyrinen huumoritaso äh, aikuisiin. No oli, oli, oli. Ja, ja tota, aikuiset olikin sitten niin äh, se, se niin tuli itselle. Itselle silleen, koko, tietysti se, että sitä tehtiin niin ne kolme kautta ja muuta, niin se tuli silleen puun takaa just oikeaan aikaan, että, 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 että jotenkin niin kuin oli paljon tehty, mäkin olin tehnyt hirveästi sitä semmoista niin tavallaan lukosolevaa pikkutakkimiestä. Joo. Ja, ja jos mä ymmärsin oikein, niin silloin kun sitä lähdettiin tekemään sitä aikuisia, niin si siinkin oli vähän ehkä just nimenomaan ajatus siitä, Joo. että okei, että sieltä tulee niin kuin kokkolaista tällainen Joo, Oonan, Oonan pikkutakki jäykistynyt isä. Tota, en, mutta, mutta sitten sit, sit, sit valio, sit, musta tuntuu, että nyt on tämä tehty niin kuin monta kertaa. Sitten mä puvusta sitten ehdotin, että kun se tuli ne pikkutakit ja näin, ja, ja. niin mä ehdotin, että, tota, et ei tehdä tätä näin, otetaan vähän värikkäät vaatteet, tehdään sitten kuin niinku liikunnallinen. Ja, ja, ja. ja tota, mä oon sanonut tänne, että mun, mun esikuva, tuttuni Risto Kaskilahti Joo. oli niin kuin mun, mä ajattelin, että tämä on niin vähän sellainen ripan tyyppinen, Joo, että semmoinen niin puhelija puhelias ja sitten, sitten, avoin ja Joo, että se ihan eri kulmasta ja joka tavallaan siirti sitä tasapainoa, mutta just oikealla tavalla, että, että sitten sit Anna sai niin kuin olla vähän niin kuin tiukempi ja, niin näin, niin. ja isästä tehdään niin kuin mukavampi ja hyvän tuulinen ja ja näin. Ja tota, se, se, se koko sarja, se, musta niinku se oli osa sitä niinku koko sarjan semmoista niinku joo. hyvän tuulisuutta, joka siinä tuli. No joo, joo, ja se on aina hyvä niinku, mielenkiintoista, mm. jos niinku sä sanoitkin, että sä oot mm. esittänyt jo niitä lukosolevia niin. Nee. setämiehiä tai, nee. tai näitä pikkutakki miehiä niin paljon, niin toihan on... Niin. Nee. Se oli, se oli niinku se, se, se tavallaan se, se takakireä ja kireä ja semmoinen suorapuheisuus, mikä, mikä, niinku, mikä tuli, oli esimerkiksi Ketoses ja Myllyrinteessäkin jonkin, jon, tai ainakin jonkin verran mukana ehkä paljonkin, Ni, niin se oli, niinku siin, siin, se oli niinku siinä hetkessä hyvä. Ja. Nyt mä oon niin helvetin väsynyt ja, siihen, ja, että ja. nyt mä en niinku halua nähdä enää yhtään komediasarjaa, jossa on joku, joka tätä, ja, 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 Niinku, ja on niinku terävä ja piikikäs. Ja. Ja. sellainen, että niinku, et hei, mä oon, mä oon nähnyt tämän, että, että tota, ja se on musta ihan hauskaa ja kiinnostavaa, tietysti että jotkut oikeat taiteilijat, niin kuin Rikki niin se näet siitä, että sekin kulkee ton saman tien, että sekin on muuttunut Joo, niin, niin, kuin, niin kuin paljon lempeä siis TV-sarjoissa niin. on paljon lempeämmäksi ja paljon inhimillisemmäksi ja lähemmäs semmoista draamaa. Ja, Nimenomaan ja, TV-sarjoissa. Niin, TV niin <laughs> on sitten on mitä on, mutta, mutta se onkin sitten enemmän niin kuin sosiaalinen kommentaari sitten hänen niin kuin omia, tai näin, sen, sen, sen julkisen persoonan kautta tehty. Mutta että siinä, siinä niin niin tota, sit musta, niinku, jos mä nyt haaveilisin jostain komediasarjan tekemisestä, niin kyllä mä haluaisin niinku, mennä enemmän tiiätkö, siihen niinku, nyt mennään lapset todella vanhaan historiaan, mutta sellaiseen niinku, tankkitäyteen Joo, jo, jo. tyyliseen, hyvän mieleen niinku, juttuun. Se olisi musta niinku, radikaaleinta, mitä nyt voisi tehdä. Totta. Jos mä osaisin kirjoittaa sitä ja tehdä sitä niinku, paljon paremmin, niin mä ehdottomasti menisin siihen suuntaan. Niin, se on totta. Siinähän on semmoista jotain mm. se Sehän on ongelmahan sehän on nykyään. Sehän on hyvä sarja vieläkin, se voisi niin. katsoa. Että on vaan se, että kun rytmi on muuttunut niin, niin paljon. se on niin hidas. mutta semmoinen sitä niin semmoinen niin saa ketään katsomaan niin, jotain uutta ihmistä. Ei, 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 sitä ei, ei sitä missään tapauksessa. Mutta semmoista, tietää, että, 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 mun pitää niin kuin oikein kuluttaa aikaa siihen. Että, että, että on, ollut niin kuin, on ollut helppo, niin kuin mun, mun on ollut helppo ottaa aihe ja tulla siihen Joo, näin. Jo, jo, jo. Ja nyt siihen pitäisi niin kuin löytää toinen kulma. Joo. Että mikä, mikä se olisi sellainen, niin kuin, että se olisi yhtä hauska. Joo mutta tota, et nyt, nyt niinku se, ja niitä oli niin paljon sit sitä semmoista niin kyynistä ja nihilististä huumoria, joka sitten meni musta aika monen sarjan kohdalla, niin kuin että Tämä on vähän niin kuin se, että et, ei tämä ollut se idea. Kun idea oli vähän niin kuin punk rockissa, että saadaan niin tehdä huumoria kaikista aiheista. nyt, tää, nyt tästä on tullut tämä niin mainstream, että nyt pitää olla tällä. Ja, ja. ja sitten tulee niitä suupielle tota, suupielet tiukkoina olevia Tällaisia mm. tota, näyttelijöitä on niin kuin Suomi täynnä. Tällaisia komedianäyttelijöitä. Joo. Näitä löytyy kaikkialta. <laughs> niin niin en mä enää jaksa sitä. <laughs> tota, täytyy sanoa, että tuosta Kervaisista puhuttiin. Se oli hyvä pointti, mitä sä olet jutellut. No. Että stand-up on yleisö... Niin, sä olit ollut siis Ricky keikalla. Niin, niin joo. joo. Kyllä mitä mä se oli se, me puhuttiin ennen kuin kamerat käynnistyi siitä. Niin, niin puhuttiin, puhuttiin joo, joo, mä olin siellä, mä olen ollut siis, tämä oli mun toinen kerta, mä olin sitä katsomassa just ennen koronaa Berliinissä. Ja nyt ja. Sitten, sitten sitä edellistä kiertoa, että nyt tuolla. Ja, ja tota, mä kun on ollut tällainen firmakoomikko, että mä en ole ollut stand-up-klubeilla niinkään. Muutaman kerran ja. asiakkaana, mutta niin kuin ja. ihan liian vähän ja, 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 ja jotenkin ehkä harmi, mutta se nyt meni niin kuin ja se joo. meni. Niin tota, sit mä olin katsomassa sitä ja ja, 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 sit mun pojat, mun on 18-20-vuotiaat pojat ja sitten sit varsinkin nuorempi poika sanoi, että et ei niinku nuoret, ei, hänen ikäpolvissa kato enää tällaisia. Ja. kaikki on, ja, sitten, ja, kun mä olin taas aina ajatellut sitä, että mä en oikein niinku kehtaa mennä stand-up-klubeille, että, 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 et, tota, tämmöinen vanhus niin, niin. <laughs> niin kuin kertoo nuorille. Että, että Ja sitten että, sit mä niin kuin, sit mun silmät avaat, että onko ne äijä? että on, että ei, ei, ne katso. Ja tota, sitten mä aloin katsoa sitä jaahalli yleisöä, niin tähän on niin kuin ihan sama, sakki sakkii kuin minä. Joo. Ja sitten, sitten niin kuin paljastui se, että stand-up-yleisö on niin kuin keskimäärin. Kyllä se niin kuin meidän ikästä. Joo, joo Tuntu tai olenna ainakaan olenna, se, se ei ole sellaista 18-25-vuotiaista, no niin että se on jotain muuta. Ja, ja sitten ilme, näin, tietysti tämä oli yksi tulkinta, mutta poikani tulkinta oli se, että, että meidän niin kuin aihe ja referenssit on sellaisia, mm. että hei, niin kuin tunnistan niitä. Ja mä kyllä myönnän sen, että jos mä vertailen, niin me puhuttiin tuosta, mutta että jos mä niin kuin käytän esimerkkinä jotain kummisetää tai ne, en täältä kukaan tiedä, kuka on kummisetää niin. ja Marlon Brando. Ja että, ja, että, ja. että niin kuin yhtä hyvin mä voisin siteerata jotain vakavat kiittää, niin ei tiedä niitä niin kuin lainkaan. Niitä. Et, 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 se on musta vähän niin kuin oikeastikin semmoinen asia, että sitä ehkä pitäisi stand-upin pohtia, koska... Sanoit tässä ennen, että ja mä samaa mieltä, että, että kyllä, tätä, niin kuin, kyllä, tätäkin kenttää on niin aika pitkään nämä samat hapannaamat niin. niin saanut pitää. Ja, ja tietysti tuo televisio on niin kuin, vaikuttanut siihen, että eihän niin kuin, meidän sketsisarja alkoi 2006. Mä en muista milloin viimeinen kausi tuli varmaan 2010. Tältä, joo. missä täällä on niin, kuin, mm. peti, joo, niin. mutta aika niin kuin, aika harvinainen mm. merkittävä teos niin itse ja niin leirit esiin, mutta, mutta että jos tämä on se tahti, että niin. tulee yksi juttu 15 vuodessa, niin, niin kyllä saadaan odottaa uusia naamoja. No, mutta toi on, siis mun mielestä se usein on, että jos meillä olisi nuorempia komikoita, mm. mä luulen, että nuoremmat katsoisivat. ongelma on se, että teikö, niin. se eihän ketään kiinnosta, niin. jos minä puhun minun ongelmista niin tai minun elämästä, niin mik, miksi joku kaksikymppinen? Niin, ei. Se ei ollut, Niin, eihän se ollut hoimun masentava tulevaisuus. Ei, Vaan ei, niin kuin... ei, ja sitten niin kuin sketsisarjat on musta sellainen, että voin olla väärässä, mutta en usko. Niin mun, mun, mielestä se on niinku semmoinen, ensinnäkin se on formaatti, joka pitäisi olla, koska se on niinku aina. Mun jo. mielestä se pitäisi olla aina, koska jo. se on niin kuin, se on niin kuin, se, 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 se on, se on, aina, mulla on sellainen tunne, että se on niinku iso sellainen identiteettijuttu, että se on sitoo sut siihen aikaan ja se on oma aikakauden juttuja ja jo. näin. Ja kun sä sanoit, että milloin tulee ketosia ja myllyrinteen neljäs kausi, niin eihän minä karvoida tulla tänne niin, tekemään niin. mitään Instagram- tai TikTok-ideoita. Niinku jo, jo, jo. Jos me tehdään nyt niitä juttuja, että me mennään tuonne, joo nyt tämä tulee, niin meidän pitää tehdä sitä siitä näkökulmasta, että tällainen säälittävä vanhus tulee niin kuin Joo, toisella jo. kierroksella vaariin, että itselleen nuorta vaimoa. Meidän pitäisi niin kuin tästä lähteä tekemään. Et se Joo. pitäisi olla niin kuin sukupolvi. Niin, niin, olin sanomassa sitä, että mä luulen, että kaikki sketsisarjat, mistä ihmiset on oikeasti tykännyt, on ensinnäkin itse siinä noin 16-25-vuotiaita. Ja sitten ne tekijät on lähes poikkeuksetta noin 30-vuotiaita. Eli ne on just ohittanut sen elämänvaiheen. Joo, ne on niin kuin freesissä, mutta niillä on näkökulmaa siihen. Jo. Me että melkein kaikki on tuossa. No, tämä on hyvä, pitäisi olla jatkuva sketsisarja. No, Se nimi niin, voisi olla niin. sketsisarja. Se pyörii niin. jatkuvasti, tekijät vaihtuu kolmen niin, vuoden välein. Niin, ja, ja, ja niiden tekijöiden, ne tekijät pitäisi pakottaa tekemään ne itse. Niin, niin suosittui sarjoja kuin putous ja tämän, niin kuin monet Joo. jutut on, niin kyllä mä, mulla on semmoinen käsitys, että sketsisarja toimii silloin, kun niin kuin ne on siellä. Ne, tehdään niin kuin ainakin jollain tavalla, sitten jos ei muuten, niin yhdessä luotuu niin. materiaali, joka on niin kuin Joo. persoonallista. Joo, ja, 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 oh, ja tuossa on suuri ero, mun mielestä mm. on siis toi myös, missä niitä näytetään. Putoushan on semmoinen niin kuin koko perheen ohjelma. Se on ja pääsi, ethän, sä, ethän, sä nyt, ruvennut yhdeksän lasten kanssa katsoa Ketosten myyrin, että ei, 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 siinä on ihan ei, selkeä ei, ero. Ei, Kyllä. Sen takia ehkä sub -TV oli niin hyvä paikka se siinä, oli koska oikein. se oli vähän semmoinen se outo, se oli, se jossain vaiheessa se me... niin kaupunkilaisten kanava. Joo, ja, sijoitettiin muistaakseni Big Brotherin perään. Joo. Ja jos mä nyt ihan väärin muistan, niin silloin Maikkarilta joku sitten sanoi, joku, joku sellainen ohjelmapäällikkö tai vastaava, niin sanoi, että se oli 22.30, oli meidän esittämis ja ensinnäkin, mikä on se, että se kohtuullisen, kohtuullisen niin piiloon. Me yritettiin se <laughs> laittaa, se paska. <laughs> jo, jo. Niin, tota, niin, niin sitten sano silloin, että tätä ei tule ikinä näyttää Maikkarilla. Jo. Nyt sitten seitsemän kertaa, kun se on uusittu siellä jo, prime timeissa, niin se kertoo myös siitä paljon, miten niin maailma muuttuu. Niinpä. Eli sehän putosi sitten, niin nythän se on ihan okei, okay, se sitä Maikkarilla seitsemältä. Joo. Niin silloin se oli niin kuin sub TVllä 22.30 ja varmaan mietittiin, että pitäisikö olla vieläkin myöhemmin. Niin, niin. Joku saattaa vielä olla hereillä. Niin, Joo. Niin. No. Oh. No mutta sä oot paljon, siis mä just käydä, turha käydä läpi kaikkea, koska siis musta tuntuu, että siitä lähtien, kun tavallaan ketonen ja myllyrinen alkoi, niin sen sä oot ollut joka ohjelmassa. No se on vähän näin, se. Joo. <laughs> joo, joo, se on kyllä. Mutta onko se sitten, niinku, onko niinku, sulla ollut jotain semmoista, totta kai mä ymmärrän, että näyttelijänä tietysti mm. olet, sehän on sun työ, niin. että sä monessa, mutta miten sitten esimerkiksi tuli mieleen tuosta sun urheilu, kun sä oot ollut siitä ilmeisesti kiinnostunut ja niin. aina, niin eikö toi villikortti ja noi oli penkillä mitteet? mikä kumpi se nykyään Joo, on mä tullut. sekä että. Mä olin, niin kuin, mähän kieltäydyin kaikista noista komediapaneeleista niin kuin, vuosia ja sitten jotenkin niinku Riihilahti onnistui mut huijaamaan siihen korttiin. Mä en oikein vieläkään hahmota, mitä se sen teki, <laughs> mutta lähinnä varmaan niin sitkeyttää. Mutta siinä mä jotenkin tykästyin siihen sen, niin kuin, se, tai että musta se oli kiva, se, se sen kotikutosuus. Joo. Kun yleensä ne paneelit oli sellaisia niin niin. suomalaista ihan liian posku, ihmiset on <laughs> jo, niin jo. down. <laughs> ja on niin juntteja. Ja, ja sitten me ollaan siellä niin ja, ja, ja tota, et, et musta se, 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 se yleensä sellainen niin aika arkainen niinku pam niin oli musta aika hyvä ja sitten siellä ei nyt ollut, niin kuin tekijätkin oli tekijänsä näköisiä, joo, että joo. niin kuin hyvin tällainen. Niin siitä syntyi sellainen vähän niin kuin musta aika hauska fiilis, joo. että tämä, tämä on tällainen, ja se ei ollut edes niin kuin kovin suosittu ohjelma varsinkaan niin, sen alkupäässä. Niin joo. siinä oli jotain musta niin kuin silleen suoraan sanottuna jotain sympaattista, joo. että rämmitään täällä ja yritetään tehdä <laughs> tätä ja tämä on niin kuin kivaa joo. tällaista juttua. Ja sehän sitten siitä niin kuin löytyi oman yleisönsä ja pyöri kauan ja sitä no oli, oli, se oli se kiva. Niin kuin ainut, niin joka oli. käsitteli niin kuin noita aiheita. Mä joo, minuustat. joo ja sitten, sitten näin jälkikäteen, niin ehkä, ehkä se sitten just nimenomaan sinne olisi pitänyt säilyttää se sellainen ja. tietynlainen niin kuin arkisuus, joka sitten, sitten tota oli kiva tehdä sitä maikkarin penkillä, mitä se oli ihan niin kuin hieno. Mutta, mutta, siinä just sitten ehkä just nimenomaan alkolla vähän, kun se olisi niin kuin, tämä, tämä, on semmoista between two ferns kamaa, että tässä ja. olisi pitänyt ehkä uskoa siihen, että pidetään tämä tämmöisenä. Niinpä. Ja edelleen niin kuin mä uskoisin, että joku tämän tyyppinen urheilujuttu tässä näin, niin. olisi niin kuin paljon kivempi. Joo että jos on jos on niinku helpommin päästyttävä niin. ja tämmöinen ihan että mitä, mitä, mitä niinku överimmäksi tekee, niin sitä se tuntuu. Se on, kato, se on, se production value. Se on just se, mitä ei enää mä oikein kato, tarvita. Mä niin. mä jotain, mulla on yksi tuttu, joka katsoo aina iltaisin, hän on katsoa ne edellisen yön NHL, joku NHL, Joo. tämmöinen näin. Ja mm. se on vähän se ymmärrä, mitä siinä tapaa. Se, joka paikassa on tekstiä, vilkkuu ja, no, ja sitten ne puu, ja se on, kaikki on niin iso, ja sit mä muistan, että se kaveri kanssa, katso production value, aika upea. Just. Tälleen näitä pitää tehdä, mä ei, <laughs> Ei, mun, siis mun mielestä niinku talk showsta se rauha hänen siedulleen, niin mun, mä tykkäsin eniten siitä No McDonald. Joo, show. <laughs> just näin. Niin rupinen kuin se voi olla. Yhtäkkiä mä, niin, niin, kulunut, Joo. niin maailman tappiin kulunut formaatti, niin nyt tämä on, tää on, tää on Joo. briljanttia. Joo, se löytyy Netflixistä, <laughs> kattokaa ihmeessä. Mutta se on... Näin, että, että se se, se David Spade jakso, <laughs> niin, <että>, tälle, tälle, <laughs> tälle <laughs> näin. Anja, eikö kävelee toi, mikä se on tämä? David Lederman lähtee menee. joo, joo. Mutta ihan niin kuin, että se, semmo, semmoinen on musta niin kuin moderni TV. tai tämmöisiä niin kuin tällaisia, että musta pitäisi tehdä näin. Ja sitä se voisi ollakin, niin jos miettii niin kuin youtube aikaa ja muuta, niin, niin eihän siis jengi ole semmoisia, että sit voidaan tehdä kotona. Niin, Kato muuten, YouTubesta löytyy, tuli vaan mieleen, niin semmoinen kuin Pietarin vihulla talk show. Joka ne kuvasi sen olohuoneessa. No just se joo. Siinä. Joo, just tällaisista mä tykkään. Että tota, et joo, ja mä oon itsekin niinku langennut enemmän ja enemmän siihen jotenkin siihen. että en, tiedä, mä, mä voin analysoida sitä, mutta mikä niissä YouTube-videoissa niinku viehättää. Just ehkä se, että ne on helposti lähestyttäviä. Ja siis ihan mä katson joo. kaiken maailman juttuja, ketkä siellä hortoilla joo, ja joo. kertoo. Ja testasin tätä ja testasin tota. Mä et, just näin. Joo. <laughs> mutta se on jännä. Se, niinku, mikä se oli toi? Mutta sehän kertoo myös kulttuuri, niinku, mitä mäkin huomasin, että nuoremmat, niin, mitä ne on tehnyt, niin just silleen, että he katsotaan YouTubea. Joo. Et niin kuin sitä, jo. niin kuin, ilo, ja mä oon jotenkin se, ai niin sitä voi katsoa telkkarikin. Kyllä, mä kyllä, <laughs> kyllä, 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 kyllä. Joo, joo, ei, ei, tota, mä, mä, oon, niin kuin, mä oon alkanut kanssa jumittaa. Niin sit välillä on kiva katsoa sitä, että on tehty hirveällä rahalla joku sarja lästön vastaan. Joo, niin, joo, joo, niin. joo. Ja sitten mut, et, sitten mua välillä kiinnostaa se, että joku, joka tota, yrittää tehdä kaalilaatikkoa himassa. Niin. <laughs> Mutta mä en ole nähnyt tota, mutta sinulla tuli syksyllä sieliretki. No joo. Nyt, nyt mun täytyy sanoa, että mä en ole ehtinyt katsoa. Ei, sä kuuluu niin, kuulut siihen suureen joukkoon, että suureen. ei ole nähnyt ei sitä ole. elokuvaa. Musta se on niin se ei mennyt kovin ku... hyvin. Mä en, miks tota, en mä tiedä. Musta, no, eh, ehkä se ei ole, tai siis, miksi voi sanoa suoraan, että on varmaan tarpeeksi hyvä. Ja no. sitten, sitten tota, toinen, toinen asia oli sitten se, että joissain toisissa olosuhteissa, että ei tule tota, 6700 kotimaista elokuvaa siinä niin, samana. Tota se, jotka, jotka sitten söi, että eihän oikein mikä ehkä mielensä pahottaja ja, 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 ja joku, jaa. joku lastenleffa räppää niin. ja saattoi mennä silleen niin kuin, ja nekin meni niin omaansa musta silleen semi -ok. Joo, joo. Ja ka, leffa veti hyvin, ja niin. joka onkin muuten ihan loistava jaa. leffa, häteneen hautaja, siis jaa. se oli musta niin kuin, sanoin no. sitä Ketosen leffaksi, oli siinä paljon muita ihmisiä, niin, mu mutta, mu mutta, mutta, tota, se oli niin kuin, joo, mutta joo. Se, se oli niin kuin, se on, se on vaikea, mä, mä niinku, tekeminen oli ihan mahtavaa, aivan järjettömän kiva porukka, ja, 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 ja tota, mutta nämä on tällaisia, että niin. välillä, joudutaan niin tuommoisessa tuotteessa, joka maksaa paljon, niin se jokuhan joutuu niinku tekemään sen päätöksen, Niinpä. että millä kulman lähdetään tekemään, ja sitten se päätös on tehty, ja sitten se, se, on niinku, ei sitä voi ikinä tietää. Mun se premissi vaan niin hyvältä. No, siinä, no, no siinä oli, joo, joo, että, että, että mä, jos sitten luo turhaa, mutta ehkä olisi vaan voinut vielä rohkeammin mennä ja. niin kuin pidemmälle no, siinä joo. huumorissa semmoiseen niin kuin kauhean kankkunen niin, niin kuin niin kuin niin. tasolle. Mutta se olisi ollut taas yksi valinta. Että niin, on se, se, farsi, on sitä, nyt se niin. ei ollut farsi, se oli draama ja joo, sitten joo. Niin kuin tehtiin tällaisia. Että niin. en mä osaa niin siihen sanoa, mikä siinä olisi oikein, mutta, mutta mä tiedän, että tälleen se ei vastannut ihan niitä odotuksia, mitä silloin oli. Ja, nyt sitten, jos nyt tämä olisi tiedetty etukäteen, niin varmaan olisi tehty niin, oli jotain. <laughs> se on totta. Niin. Se on totta. Miten tota, sulla on nyt ollut se Jarno Saarinen homma no, se on, nyt siitä kuvataan tällä hetkellä Kroatiassa, kun me tässä istutaan. Ja, Joo. Ja tota, sieltä se sitten mönkii suur, ja suuret on kaikki haasteetkin. No, mikä sun rooli siinä niinku on siis? No, Mitä no, niinku? Mä oon siinä tällainen niinku amerikkalaisittain sanottu executive producer, ja. joka Suomessa kääntyy vähän väärin. Kun meillähän on tämmöinen vastaava tuottaja-termi, ja. joka nostaa ikään kuin siis, että hän on se, niinku se vastaava tuottaja ja. täällä näin. Mutta kun Amerikassa nämä menevät toisinpäin, eli siis producer on se, niinku, se täällä sitten meitä executive producer. Eli Suomessa kääntäisin tämä nyt vaikka tällaisena termillä kuin osatuottaja Joo, tai jo, näin. Jo. Mutta siis yhtiö, jonka osakas olen tämän tuottaja ja, sitten mä siinä pienessä, hyvin pienessä roolissa piipahdan niin siinä just. sarjassa, mutta se nyt ei ole siinä keskeinen. Mutta oliko tämä sun intohimoprojekti vai jonkun muun? On tämä muunkin, mutta niin tuota, tuossa, Sami keskiväällä sen on kirjoittanut ja Timo Vierimaa on siinä nyt sitten juuri tämä vasta oikea suomalaista tai vastaava tuottaja ja, ja tota sitä tehdään, että... Tekesti vuosia vuosia päästä tuohon ja se on niin kuin aidosti kansainvälinen hanke rahoituksen ja muun puolesta. Ja. Että se on ollut sellainen mun haave ja saa olla, tai saattaa olla, että niin ainoaksi jutuksi jää, joka, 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 niin kuin, ja, ja. Jota, jota voi ajatella edes jotenkin niin kuin realistisesti, että sitä myydään ja sitä kyllä tullaan myymään jonkin ja. verran ulkomaille. Se, että miten paljon, niin sen aika näyttää, mutta siis jotain, jotain niin kuin ihan varmasti, joka ja. on musta silleen, että kun ajattelee siitä, että mä lähdin siihen Mellunmäestä, niin sitä, niin, että niin. olisi joku, jota, joku, vaikka niitä olisi viisi ihmistä Serbiassa, ja, jotka sitä katsoo, niin musta se tuntuu jo sillä, että okei, mä oon tehnyt jotain, että, että siinä maailmassa, missä mä elin, niin Suomesta ei päässyt mihinkään niin, ikinä. Niinpä. Ei joo, kukaan. Meillä oli, me puhuttiin 40 vuotta Hanoiroksista. Niin, <laughs> <Se on totta. lacht> niin. Joo, niin. kukaan joo. ei koskaan päässyt täältä ikinä minnekään. <laughs> Eikä pääse. Eikä pääse. Niin. Niinpä. Mitä toi, äh, sanoko toi sulle toi Anna, että, että mä, mä, eilen muistin, että... Ja se on jotain sanoi komedia muistaa. No mun niinku suurin komediamuisto ja asia, joka on vaikuttanut ehdottomasti sille niin salamanlailla, on 12 kertaa elokuvana näkemäni Andy Kaufman Elämän on muun. Okei. Että, siihen asti niinku mä mietin ja mietin ja mietin, että mitä on niinku huumoria, mitä on. Joo, ja, sitten, sitten, se elokuva niinku ymmärsit, että, se, että, minkälainen niin maailmassa maailma se on. Ja mä rakastan sitä kohtaa, missä se saa potkut sieltä ja sen takia, että, tota, et kukaan ei naurannut se sanoo, että ei, et, et, miten niin, mutta et, yksi, yksi mies hän raivostui, et, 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 joka on musta edustaa sellaista niin kun, täydellistä taiteilijan vapautta ja täydellistä sellaista minkälainen, niin kun, mitä, mistä niin huumorissa ja siis kaikessa voi, että miten se voi mennä niin tosi pitkälle ja, ja se, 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 van, se on niin vangitseva tarina. Se on hämmentävä elokuva, oh, jotenkin oh. Siinä muutenkin on se, jotenkin se Jim Carreyn persoona, sitten vielä kun ajatelee, että se on niinku tavallaan meta, ja jotenkin tuntuu, että se on se Andy Kaufmanin, Joo. kenestä puhutaan, mutta sitten se on se Jim Carrey, ja sitten jostain syystä Milos Forman ohjaaminen, Joo. mä kuvitella, että se on niinku hämmentävä kokonaisuus. On, se. ja, ja muistutus siitä, että se, musta se huumori, että se ei ole, niinku se, se, ei ole yleisön miellyttämistä. Joo. Ei, ei, niin kuin musta koomikon ei tehtävä ei ole mikään juontaja tai Joo, sellainen, niinku vaan siis, että, että mä, mä siitä, että joku Joo. tulee niin outo. Joo, jo. ja, siis se oli niin kuin, ja, ja tekee ihan ja uskoo siihen vaan siihen omaa ikään kuin näkemykseen. Se vie saa sen työnnettyä läpi. <laughs> oot varmaan nähnyt sen. sen e joo, tietenkin. Sen, joo, sen, dokkarin, siitä, siitä, Joo, joka Sitten kertoo siitä, miten raivostuttava se on <laughs> joo, ollut. <laughs> mutta sitä. että siinä on kaksi raivostuttavaa <laughs> joo, ihmistä. ihmistä. Joo, joo. May we speak to Jim? Mm. <laughs> joo, joo. Ja molemmat on siis ollut varmasti ihmishirviöitä, mutta silti se, niin se tapa lähestyä sitä, sitä juttua on musta niin niin ihan semmoinen, että et en tiedä mikä siinä mua Joo, niinku vetoo. Tämä sille, että parhaimmillaan musta niinku humoristit niinku Andy Kaufman tai Bill Hicks tai jotain, Joo. ne on semmoisia tietynlaisia niinku, jo vähän semmosia, miten en sanoisi, jotain, niissä on jotain uskonnollista tai jotain semmoista, semmoista, tietynlaista, niinku, että, et nyt, niinku, nyt, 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 nyt tämä ei ole enää vitsin kerrontaa, nyt tämä on noussut sille tasolle, että mä en tiedä mitä tämä on. Sehän on sääli, että jos miettii just sitä Andy Kaufmania ja Bill Hicksia niin. ja ehkä sitten kun sä puhut Sam Kinisonista aikaisemmin, mm. niin ei ne kauhean no ei, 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 siinä. ei, Se, aika, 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 monet tällaiset, niin kuin, <laughs> tällaiset vaihtoehtotaiteilijat on niin niin. kärsinyt tästä rockista runouteen, mutta joku siinä on. Ja sitten siinä on joku se, mä jotenkin vaan arvostan sitä, että se, se että on, se, on se sisäinen palo joku sanottava, joka hakee muotonsa. Joo. Eikä niin, että niin kuin me tiedetään, että me tehdään katsojatutkimus ja analyysiä jo, ja koitetaan sitten siihen paketoida ja kun se ei niin kuin, se, se, on ihan, se, on, se on ammattitaito ja se on hienoa, mutta Joo. minä, minä minun on niin kuin vaikea siitä mm. sille innostua. että minä olen niin kuin kuitenkin tätä bändisukupolvea, niin. että oli, olla, ollaan kellarissa ja omaa biisiä ja tullaan, Joo. eikä sitten silleen, että mennään levyyhtiöön ja sitten katsotaan. Me, Mikä, mitä meidän kannattaa niin, ja minkä, minkä tyylinen ikään kuin, niin kuin niin. juttu on tällä hetkellä pinnalla. Oh, kun oli masentavaa. Näin, jo. näin. Tai siis ei, se oli positiivinen ne, ajatus se niin, mutta Niin. Mä miettiä, että kaikki tehdään sen ne, mukaan, että ne. mille olisi kysyntä. No ne. sehän on bisnestä, se on järkevää. Kyllä. No sitten me aloitettiin tämä podcast, se on korona-aikana, niin tota, se kaikki oli niin synkkää ja surkeita. Ja sitten me ajattelin että me voitaisiin aina, että vieras voi suositella jotain. Se voi olla mitä vaan. Se on, on suositeltu, niin kuin laito, on suositeltu siis jotain ruokaa ja ulkoilua, naimisiin menoa. Hmm. Kaikenlaista on niin kuin, kirjaa, mitä tahansa, niin onko sulla jotain? Mitä On. Sä Mä suosittelen aamuliikuntaa. Okay. Mä en ole ikinä pystynyt siihen elämässä ennen kuin nyt. Okei. En siis ikinä. Eli mä oon nyt, nyt tota 86-vuotiaana pystynyt, pystynyt, siihen, että mä oon alkanut. Se on jäntevä, että e, Sittenkin sä siis, näytät niin nuorekkaat 86-vuotiaat. Niin. Se, se, on, ollut sellainen, mä en ole ikinä, mutta mä oon ajatellut sitä niinku vastenmielisenä ja, ja sitä se on niinku ollutkin tähän asti. Mutta nyt mä oon onnistunut siinä ja se on ollut musta niinku upeeta, että päivä lähtee niinku kivasti käyntiin. Sit se vähän leikkaa sulta sieltä sitä turhaa. Mikä se aamu liikunta? Siis että heti kun herää vai, vai miten? Se no niin kyllä mä suosittelisin, että aika lailla siitä sitten lähtis tekemään. tänä aamuna mä olin 7-8 tuolla crossfittiin vähän okay. ja, ja, ja tota, pidän kaikki tällaisten juttujen puhujia imbesilleenä, mutta jos sitä tekee niin kuin ilman sellaista, että, se, että tässä nyt ollaan kauheasti laiduttamassa tai Joo, muuttumassa jo. paremmaksi ihmiseksi tai ja. tekemässä sitä tai tekemässä tätä vaan, että käy vaan ja, ja. ihan mitä vaan, ihan mitä vaan, Vai käy kävelyllä tai jossain, niin sitten mä oon huomannut, että se on vaikuttanut mun mielentilaan paljon ja, ja kun mä ainakin mulla, ja voisin kuvitella, kaikille jonkun sortin luovaa tai semmoista, missä joudut itse rakentamaan, niin, niin sä se, niin se, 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 niin se, se, että se työpäivän aloittaminen on sellaista... Niin, nyt se on vähemmän sitä. Joo, joo. Että, toi on hyvä. Niin. Toi on hyvä suositus. Mä, niin. itsekin, mä, kokeilin joskus, mä olin imatra kesäteatterissa ja muistan, että mä, olisin, että mä käyn kun kympiltä alkaa treenit, niin mä käyn aina kato herään kasi, että käyn lenkillä. Ja sitten syön aamupalaa meidän reeneihin. Sitten mä nousin, sitten mä juoksin, ja sitten mä tämä reitti on tosi outo. Miksi täällä on, niin tulee tuli karhuja vastaan? tämä niin. on unta. <laughs> tämä oli sammuttanut herätyskelloja. <laughs> Juuri näin. <laughs> Mutta tämä on ihan yhtä hyvä, sehän sama, mutta silleen, että en, niin kuka tahansa, niin en mä ole mikään kuntoi tai siis joo. tämmöinen terveysintoilija, mutta mä oon huomannut, että se on ollut kiva juttu, no, ja joo. se on niin kuin, tehnyt semmoista niin kuin rakennetta, ja sitten, ja elelee muuten, miten elelee ihan pellossa, mutta hmm. niin kuin, semmoista. Vielä tuli sellainen pakko kysyä, koska tota, tuli mieleen, kun ennen tutkin, niin, niin tota, sä ohjasit jakson David hasselhoff showta Ohjasin joo, ja olin brändäreissä hänen vastanäyttelijänä, kyllä. Millainen oli David Hasselhoff? Ää, aika, aika hauska heppu ekalla kerralla brändäreissä. Todella Joo. kiva, avoin. Tällainen Joo. tota, erikoisuus oli se, että lukutreenissä se taisi vetää 4-5 Red Bullia, siis okay josta sitten syntyi kaikille se kuva, kun tuli seuraavan kerran hasselhoff show että se on joku Red Bull. Ja. Sitten se itsekin sanoi, että kaikkialla minne hän menee, niin on Red Bull ja, ja ladattuna. mä en tiedä, miksi se niitä joi sillä kertaa paljon. Ekalla kertaa, kertaa se oli tosi hauska ja avoin. Silloin me oltiin näyttelijä, niin kollegoita, ja. joka ja. ilmeisesti jotenkin hänelle oli, niin sit, vaikka me oltiin tällaisia, vaan, tällaisia tahvanoita täältä pikkumaasta, niin se kuitenkin kohteli tälleen. Ja, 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 ja järkyttävän avoin tyyppi. Ja sit okay. se kertoo, että miksi hän niin tuli tähänkin ohjelmaan, niin sen takia, että, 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 että jos se ei hän tee koko ajan jotain, niin on kadoka. Joo. Mä että okei, okay. no, tämä oli mm, aika streitti. Hän sanoi, että tämä siinä käy, että sen takia hän haluaa olla täällä mutta tota, tietysti, vähän surullista, että se oli niin kuin vaan ritariassa. Se puhui itse, itse vaan Night että se vaan myy sitä koko ajan. No sitten, sitten se oli ihan okei, mutta sitten kun tehtiin sitä David hasselhoff soota, niin sitten, sitten taas kun mun positio vaihtui siinä ohjaajaksi, joo. niin sitten se niin kuin, tavallaan muuttui hankalaksi, että et, et se, mä haluaisin tietää tästä käsikirjoituksesta ja mä haluaisin tietää tästä ja miten joo, tämä joo. tarkoittaa. Mä piti pitää sen kanssa niin kuin yliväräisiä palavereja ja istu sen kanssa siis niin Joni Joutavissa sketseistä <laughs> <Joo, lacht> mun, mun Näitä pitää niin kuin, perata niin kuin jotain brehtiä <hie> että kamaan. <come on. hie> <hie> mutta joo. Mut se voi olla, kun miettii, että se on kuitenkin johtanut itse, jos mietit joku Baywatchi, niin sehän oli se. Joo, se sen, oli, sen, oli, niin kuin oli, oli, jos joku niin olisi mulle lapsena sanonut, kun mä katsoin Ritariassa ja telkkarista, joo, että olet jo. jonain päivänä vielä ton kanssa niin kuin töissä, niin mä olisin, että mä olisin onnesta. Joo, joo ei meillä ole <hie> <edes> kukaan pääsee. <hie> mihinkään. <minuuttia>. Ei, ei Hasselhoffin kanssa pääse, mutta <hie> se oli sitten kiva. No mut hei, onks, tuleeko vielä jotain mieleen? Eiköhän me, e me olla niin joku, joku, joku osa elämästä käsitelty. <laughs> hei, hei, kiitos paljon kun Suuret, olit vieraana. Kiitos. kiitos. Eli kiitos. siis Ville Myllyrinne ja muista, tässä oli meidän jakso tämä, niin muista katso muutkin. <laughs> niin. Eli tilaa tämä podcast, niin sitten saa aina ilmoituksen, kun tulee jakso ulos. Mutta hyvää jatkoa kaikille. Kiitos. Kiitos.